Se on taas tiistaa ja syksyä mennään ja ootko huomannut, niin rupeaa pikkuhiljaa vihreys häviin noista lehdistä. Se on totta, se on totta. Niin sanottu ruska-aika ja Lapissa alkaa kiimaviikot. Kiimaviikot, siinä voisi Riivikollekin soittaa tässä joku päivä, että mitä? Kiimaviikot, kun lehdet tippuu puista, niin se ruvetaan Lapin poronsarveet, että sä vuolee sille. Saadaan vähän uutetta sieltä. Kyllä. Hei. Uusi viikko, meillä on uusi vieras. Huikea vieras. Säkin oot vanha, sä oot kova ajaa autolla. Mä oon ymmärtänyt, että sä oot semmonen raivokuski tuolla Kehä Kolmosella. Mä oon ihan raivo. Siis mun mielestä elämä on liian lyhyt, olet niinku tuolla ruuhkisjonoissa. Joo. Eli ihan, itseasiassa kikkakin oli tossa silloin, olisiko ollut syyskuun jossain alussa, niin oli mun kyydissä sanonut, että sä oot ihan sekopää kuski. No ei, paat turvavyö sitten. Mutta hei, tämän viikon vieras on mä oon joskus ollut tuolla Neste-rallissa, nykyinen Sektoralli Jyväskylässä, ja taisin sanoa silloin podcastissa, että mä en ikinä enää mene katsoa rallia, niin tämän viikon vieras niin ehkä korjaa tämän asian sitten mulle, että miksi kannattaa mennä katsoa. Hei, otetaan raikuvia aplodeja sisään, Justus Räikkönen. Rally driver. Morjesta, morjesta. Tervetuloa. Hei. Kiitos paljon. Hei, kiva kun pääsit tulemaan. On kiva olla täällä. Just oikeastaan pakko sanoa heti alkuun, niin kun kuulit ton intron, niin tuli ihan sellainen fiilis, että kun on kuullut tuon autos monta kertaa ja nyt yhtäkkiä katsoo silleen ympärillä, että nyt mulla on mikki suu edessä ja nyt mun pitäisi alkaa itse värittää sit intron jälkeen. Sä sanoit tossa, niin kun ruvettiin nauhoittaa, että sun kartturikin on kyrpinty, kun sä ainut podcasti, mitä sä kuuntelet, on Jengi viihtyy. No joo, monta jaksoa näitä nyt on ollut, niin oikeastaan kyllä jokaisesta taitaa lukea, että kuunneltu. Ja hyvä. Haluan Justukset kysyä. Sanoit, että kartturi on vähän kyrpiintynyt. Niin. niin mä. Ootko kuunnellut silloin, kun sä ajat ralliin? Keski-eko. No ei ihan niin, mutta sanotaan, että kyllä mä siirtymillä oon kuunnellut. Että jos siirrytään pätkältä pätkälle, niin kyllä mulla on siinä välillä ollut podcasti päällä. Kova. Toi on muuten kova. Oho. Että sanotaan, että siirtymien välissä ehkä monesti haluaa tehdä jotain semmoista, mikä rentouttaa, mutta siitä tulee ehkä kaikista helpoa, että silloin musiikin kuuntelu tai podcastin kuuntelu, niin mä oon valinnut sen sit. Niin saatatte semmoset faktinuotit, että laitetaan podcasti. Podcasti pyörii. Kyllä, joo, ei kun siinä niin pätkällä, kun pätkälle siirrytään, niin eipä siinä oikeastaan mitään muuta pysty tehdäkään. On kaksi vaihtoehtoa, olla hiljaa tai sitten kuunnella jotain tai käydä läpi pätkää, mutta ne pystyt kuunnella käydä läpi seuraavaa pätkää. Kyllä, vaikka kuuntelisitkin podcastia tai musiikki. Hei, meillä on muutama faktatieto susta. Sä oot Kirkkonummelta, eikö näin? Joo, Kirkkonumme. Äijä täyttänyt 18. Kauan sä oot ajanut ralliin? Tää on ylipäätänsä auto, että jos miettii. No siis autoahan mä ajoin 4 vuotta sitten ensimmäisen kerran manuaaliautolla. Okei. Okay. Että se on hauska juttu, moni on kysynyt aina, niin silleen mä en ajanut hirveästi autolla. Mä oon harrastanut paljon muuta moottoriurheilua ennen sitä. Mitäs kaikkea sä oot harrastanut ennen ralliin? No mulle tuli ensimmäinen niinku kilpa-auto. Mä sain karttingauto synnytyssaliin. Kova. Ei painostettu yhtään. Toi synnytyssaliin karttingauto. Ja siitä se lähti. Mä ajoin karttingia sit. No se oli ehkä enemmän semmoista niinku ihan harrastelun neppailu vaan, että mua kiinnosti hyvin pitkälti enemmän ne jäätelöt ja pullat siellä kahviossa kuin itse se ajaminen, niin se sit loppui silleen nopeasti, että toiseksi mä olin ehkä 5-7 vuoden ikäinen, kun se loppui, mutta siis 2-vuotiaana mä aloitin ajaa karttingiin. 2-vuotiaana? Joo. Siis tyyli Salmisen muksut ei osaa kävellä 2-vuotiaana. En mäkään, sen takia mun oli pakko ajaa autolla. Se oli hyvä. Sulla on tuotu synnytyssaliin ensimmäinen auto, mikroauto, näin mä ymmärsin. Niin ootko ajanut sillä sieltä veke jo sit synnytyssalista sillä? Vai onko Maari vähän työntänyt siitä? Tää on verissä tää homma. Mutta toi täytyy sanoa, että 2-vuotiaana ruvennut mikroauto ajaa. Niin siis mun nuorin on nyt vajaa 2. Niin mä en ikinä voisi kuvitella, että se mimmi lähtisi ajaa. Päästäisi karttingin. Niin, pärjää. Mikroautoratti. Nella mikroautoratti. Onko se ollut polttomoottori käyttänyt, vedetty käyntiin ja pärjää? Joo, siis siitä on hauskoja kuvia,
kuvia tota, olemassa jossain meidän vanhoissa muistoissa, niin tota, kun iskellä oli kuormaliina laitettu autoon kiinni, ja sitten kun mä aloin ajaa liian lujaa, niin se vaan nosti takapyörät ylös. Niin sit se jarrutti aina silleen, kun en mä oon varmaan itse paina jarru. Niin sit sitä oli vaan ruuvattu niin, että se menee silleen, että pystyt ajaa käytännössä kaasupohjassa kierroksen, mutta jos se ei lähtenyt kääntää, niin takapyörät ylös ja auto stoppii, niin siitä se alkoi. Toi on mutta kova. Mutta tuossa huomaat, Jonttu, silloin kun se on oikeasti verissä suvussa, niin tota se on, että se tuodaan sen synnytyssaliin ja toi vehkeet ja muuta, niin sulle tuotiin Jontulle lihapulla synnytyssaliin. Mitä? Kyllä, kyllä. Mä Mersin sanoin, että sä olit juonut teidän, sä joit synnytyssalista teidän vaija Scottish Whiskey. Oi vitsi, ei. Tota hei, sä oot... Aloitetaan nyt siinä tärkeimmällä kysymyksellä, mikä me kysytään aina. Ollaan aina kysytty niin, tässä podcastin historiassa ennen kuin sä rupeat niitä kyssäreitä, niin äijä lempiväri. Kyllä mä sanon tota niinkin tylsän, että musta. Musta? Musta. On mustaan kova, annetaan tolle pienelle. Tulee vähän hitaasti. Panna vähän musiikkia. Vähän ollaan ruoasta. Mulla on sormet vähän lihonut. Saat sä sormuksen irti muuten? En saa enää. Mut hei, totta kai kun sulla on sukunimi Räikkönen ja te tiedetään, että siellä on suvussa kovia kuskeja. Miten tuleeko tuosta paineita, että näkyy kilparaina Räikkösen nimi, niin heti, että pitäisi olla kärjessä saman tien? Onko semmoinen oletusarvo ihmisillä? No... Se on aika yksilöllistä. Ehkä en mä itse koe siitä enää minkäänlaisia paineita. Et tota, joskus ehkä niin kun ihan alkutaipaleella niin se tuntui välillä, niin kun se tuli ulkopuolisilta, joo, on ihmisiä ehkä, jotka ajattelee, että, no, että sillä on sama sukunimi ja sattuu olemaan vielä niin kun sama sukukin, että sen on pakko mennä lujaa. Mutta sitten ehkä siinä oppii kasvaa, eikä sitä sit ajattele enää. Ja sanotaan, että kaikista helpoimmat niin kuin moottoriurheilupiirit on ollut ylivoimaisesti rallipiirit, että siellä on niin kuin vähiten semmoista. Ja siihen tietysti varmaan edesauttaa se, että iska on ajanut tosi paljon rallia nuorempana, niin siellä on myös niin kuin iskän kautta paljon tuttuja, niin tota, siis rallipiireissä on viihtynyt hyvin, enkä mä koe siitä mitään painetta, että mä oon ihan vaan justus ja mä lähden ajaa aina sen, mitä mä pystyn. Ja sit jos mä pystyn, niin sit mä pystyn. Fuck it. Mä oon samaa mieltä, että eihän se, että niin kuin puhutaan, ei sen nimi miestä pahenna tai päinvastoin parannakaan. Että sä oot justus ja sä oot oma persona ja tota, että sukunimi on sukunimi. Ja tota. Mutta totta kai ihminen mieltää monet varmaan sitä, että ajattelee, että ei vitsi, että tossa on, on Räikkösen tota, sukulainen painaa, niin se on pakko olla kärjessä, mutta ei se aina mene niin. Ei, ja sit suurin niin kuin mä oon monelle, niin kuin monessa, no tietysti ehkä joka haastattelussa jollain tavalla muotoillaan just tämmöinen kysymys, mutta mä oon aina sanonut, että suurin missä se näkyy, niin että vaikka ihmiset ei olettaisi sitä, että pärjäänkö mä vai enkö mä pärjää, niin moni ei usko tai ymmärrä sitä, että kuinka paljon mä teen töitä sen eteen, että mä pystyn ajaa tai saan ajaa. Että jos mä kerään yhteistyökumppaneita tai treenaan fyysistä kuntoa sen takia, että tota, niin kun mä olisin parhaimmillaan, kun mä hyppään autoon, niin sitä ihmiset ei niinku välttämättä kaikki hiffaa, ne ajattelee vaan, että se olisi niin helppoa, että hyppäät vaan autoa ja sen kun ajat ja oho, en pärjää, niin no hypätään uudestaan autoa. Ja niinku silleen, että ihmiset ei välttämättä aina näe niinku sen, niinku siitä ympäriltä, sitä, mitä kaikkea mä oikeasti teen sen eteen, että mä pääsen edes ajamaan. Se on just näin. Meillähän katsoi Atenkaan ihan sama juttu, että tässä jengi, nyt piti ottaa nämä kamerat, että jengi huomaa paljon, me ollaan treenattu tässä kesäaikana, että me pystytään vaan tekemään tätä. Näyttää ihmisille, että tämä ei tule helpolla. Joo. Mutta toi on varmaan fakta, että ihmiset ei huomaa sitä, että kuinka paljon tehdään töitä siellä taustalla. Että tosi moni varmaan olettaa niin, että sun tulee kaikki helpolla, että hei, että muuta kuin soittaa tonne, että hei, lähdet sä mukaan tähän yhteistyökumppaniksi, niin se on automaatio, että se tulee. Ja se ei sitä ole, mutta sitä mä tykkään, että ihmisten mielikuvia pitää muokkaa, jotta ne ymmärtää, että siellä tehdään töitä ihan yhtä lailla, että ei se Kimi aja sun autoa ikinä puolestaan todennäköisesti. Harvoin, hyvin harvoin on aina. Tai kukaan muukaan, tai ei se vie sua salille, tai se ei vie mihinkään treenaamaan, että kaikissa joudut tekemään joka tapauksessa itse. Ja niinhän se on. Että tavallaan plus siihen lyödään painetta, että tavallaan mä koen niinpä, että kun siihen lyödään painetta vielä enemmän, niin sehän vaatii sulta enemmän. Kyllä. Ja se on mun mielestä, että nostaa itselle hattua vaan, että kannat ne paineet hartiolla, niin jos niitä on, niin tosta tulee hyvä. Mitä tasoa sä ajat nyt tähän hetkeen? Mikä toi SM3, onko, vai miten se menee? Joo, SM3-luokka ja se on niin kuin Suomen mestaruus
taso tai SM-taso, että niin kuin, mitä mä sanoisin, siinä on niin kuin kaksi luokkaa meitä ylempänä SM:ssä, eli siinä on niin kuin SM1 ja SM2. No mitä, joo, kerro meille just näin. Että miten okei, näin? Joo, eli SM1 on se niin kuin pääluokka. Siellä on VRC. Ei, vaan siinä on ne VRC2, eli ne niin kuin R5-autot. Okei. Ja tota, sitten on SM2, jossa ajetaan tämmöisillä, niin kuin, ne on sen R5 ja meidän etuvetosten ralli nelosten välissä. Eli ne on niin kuin nelivetosia, mutta... Mopoja. Nelivetosia mopoja. Eli käytännössä tota, nyt niin kuin pääosin siellä ajetaan Fordilla, mikä on kolmepyttynen. Nyt tuli Renault, joka on sitten taas nelipyttynen, mutta niin kuin, se on ollut pitkään niin kuin yksi tyyppi luokka. Eli se on nelivetonen, se on kolmepyttynen. Vähän heikompi kuin R5, mutta taas... vahvempi kuin se ralli nelonen. Puhutaan, kuuntelijat aina tykkää, itsekin tykkää bensalenkkarin niin hepoista, niin paljon on niin kuin ykkösluokan niissä R5 heppo, onko se joku 300? No se pyörisi varmaan 300, mä en ole itse niin bensalenkkari, että mä miettisin heppoja, niin tota, mutta siis jossain siinä 300. No. Sitten sanotaan vaikka, että siinä ralli kolmosessa on, nyt tietysti jos joku kuuntelee, joka näistä tietää enemmän. Värittele vähän. Nyt sä paljastut. Nyt sä oot päässyt helpolla. Kortit pöytä. Sä oot päässyt helpolla, nyt sä paljastut. No, siis, muilla on 100, mutta mullahan 4,5. Kokkola SM:ssä niin tota, on sit nenäkipeä, kun nyt kertoo jotain vääriä tietoa. Mut eli siis ralli kolmosessa on varmaan joku 250 heppaa. Sitten ralli nelosissa niin just... No niin kuin pääosin siellä on varmaan sitä 200-220, meillä on se kuin 255 about, että saa hyvä edun. Ei vaikka ne on niin kuin luokiteltu auto, eli niissä on oikeastaan ne tehot pyörii tosi samoissa. Siinä ralli nelosissa, eli millä mä ajan, niin on noin... Ralli kolmosessa? Ei kun se on SM3, mutta joo. Siinä ajetaan ralli nelosella. Okei, okay. No niin. Eli ralli nelosella, ne on tosi hämärät ne luokat. Siis no niin, monesti, esimerkiksi kun te kysyitte, että ajaks mä SM3, mun piti ihan miettiä, että joo, kyllä mä ajan SM3, niin kuin, että ne menee niin sekasi. Niin, eli ralli nelosessa on joku 220 heppaa noin ehkä. Sitten siinä on SM4, mikä on niin kuin V1600-auto, eli ne on niin kuin vakioautoja, 1.6. Ja sitten on SM5, missä ajetaan sitten näillä niinku Mitsuilla ja Subaruilla ja tämmöisillä niinku vanhemman luokituksen nelivetoautoilla. Mulla on kans kaverilla, kun sä puhuit, että Fordi kolmepyttynen, niin mulla on kaverilla yksi, se oli kyllä nelipyttynen, mutta se on nyt kolmepyttynen, kun se on Fordi. Pääsisikö se vetää ralliin tonne noin, että se tarvii olla kolmepyttynen. Tiedätkö, kun jotenkin kuulostaa kolmepyttynen, se on heti sellainen, että siinä on yksi pytty hajalla, että mitä helvettiä. Joo, ja se on hauska, niin kuin moni on just ihmetellyt sitä, että kolmepyttynen. Esimerkiksi ralli kolmonen, hyvä esimerkki, niin tota Fordin ralli kolmonen, niin se on niin kuin kolmepyttynen, mutta siinäkin on yli 400 nyt on ivääntöä. Se on aika kova. Niin sitten kun sä mietit, että okei, ne on turboahdettuja tietysti, mutta niin kuin kuitenkin, että ei se hirveän iso se moottori ole. Joo. Että niistä otetaan hirveitä tehoja kuitenkin niin kuin. Miten tuossa nuo luokat menee, kun sit sulla on toi kolmonen ja nelonen ja kakkonen ja ykkönen, niin, muuttuu sieltä osakilpailujen määrä sitten ja tuleeko sieltä tiedätkö, kaikkea lisää ja muuta? Niin... Se muuttuu siinä, että mun mielestä mä en nyt ole ihan varma. Oikeastaan tänä vuonna taisi olla ensimmäinen vuosi, kun jokainen SM-luokka, eli niin kuin SM1, SM2, 3, 4, 5 Aha. ajaa samat kisat. Meillä on 5 osakilpailua. Okay. Sitten se menee niin kuin... On myös olemassa niin kuin nuorten SM, missä ajetaan niillä V1600-sillä, niin ne ei aja kaikkia kilpailuita. Tai niin kuin ne on mukana samoissa kilpailuissa, mutta ne ei aja pisteistä kaikissa kilpailuissa. Ja sitten mun mielestä siihen on vielä niin kuin, siihen kuuluu myös jotain muita tämmöisiä niin kuin SM:n osalta mun mielestä. Niin siinä on jotain, mä en ole ihan varma, että onko ne yleisiä. Sitten siellä on niitä starletteja, bemareita ja tämmöisiä. Niin nekään ei aja kaikkia niitä niin kuin 7 osakilpailua. Muuten se ei niinku muutu kilpailukaavaltaan, se ei muuta. Kaikki ne SM-luokat ajaa samat pätkät, ne ajaa saman niinku verran niitä ja samat kilpailut ja niinku silleen. Miten sitten, jos sä haluat kivuta tuossa noissa luokissa ylöspäin, niin mitä se vaatii? Pitääkö sun voittaa vaikka SM3-luokka nyt, jotta sä voit siirtyä kakkoseen, vai onko se vaan puhdasta rahaa, että sit kun rahat on kasassa, niin mennään kakkosluokkaan, vai miten toimii? No siis käytännössä, niin kun sä pystyt, siinä on joku tämmönen nuorista, tai niin kun
sieltä yleisen puolelta, että sä pystyt nousta SM:ään tai jotenkin tälleen, niin siihen tarvii tietyn määrän pisteitä. Mutta okay, ne nyt saa aika, niin kun, että sä pystyt olla siinä viiden parhaan joukossa, sun ei montaa kisaa tarvii, niin saat ne nousupisteet siihen. Joo. Sitten no sit kun sä pääset siihen jokin SM3, esimerkiksi mä nyt ajan, niin sit siitä, niin tietääkseni joskus ainakin on kuullut, että oli näin, että on ollut niin kun pisteytykset, että saat ajaa nelivetoautolla. Okei. Okay. Ja sit kun sulla on ne täynnä, niin käytännössä sit puhutaan aina vaan siitä, että kuka saa sen budjetin kerättyä, että sillä tavalla se on raakaa, raakaa niin kuin, että jos sulla on budjetti ajaa SM, sä ajat SM, mutta jos sulla on budjetti 500 000, niin sä voit kiertää koko maailmaa ja ajaa niin paljon kuin sä jaksat. Eli money talks. Niin. Niin se moottoriurheilus monesti on. Missä justus, missä ajetaan sitä 1300 niin poloilla? Siis ajetaan Suomessakin 1300. Niin ajetaan, mutta trofiluokka. Trofiluokka. Missä se, onko se niinku... No siis esim. SM:ssä pystyy niin ajaa. Mutta se on niinku se SM-lisäluokat just, mistä puhuin. Lisäluokan trofi, okei. Okay. Joo, eli niinku ne lisäluokat SM:ssä on just näitä. Ne eroo sit taas sillä tavalla, että esim. Tunturiralli, niin ne ei välttämättä aja kaikkia pätkiä. Ne voi olla, että jos jotkut pätkät ajetaan kahteen kertaan, niin ne jättää jonkun pätkän ajamatta. Pakko, toisen. Eihän ne kestä ne polot siellä. Joo, mutta kyllä nekin yllättävän hyvin kestää. Siis se on ihan sairasta, niin kuin, että just jos pääsis kyytiin, niin miettii, että kun sä meet semmoisella kauppakärryllä sinne pätkälle, ja ne spoorit on tiedätkö semmosia, että niin kuin, ne näyttää niin kuin hiihtoladuilta kertaa 10. Joo, mä tiedän. Niin, sit se ryskyttää niin, että sulla on kojalauta tippunut polviin, ja silti se on ehjä, kun sä tulet maaliin. Niin. Mä oon nähnyt myös näitä, mä oon joskus varmaan kästi sanonutkin. Oltiin Riihimäen rallissa, ja yksi polvotti sieltä ojanpohjasta, ja pohja kolahti siihen ojanpenkkaan, ja se jäi siihen. Joo, kyllä sekin on hyvin mahdollista. On. Ja sitten se työnnettiin sit katsomaan edes niin perä edellä, niin joku huutaa katsomassa tälle kuskille, että toi polo ei kulkenut koskaan noin lujaa. Siellä meni joku laatikko tai joku siitä kolahti siihen. Joo, se lopetti sit siihen. Se jäi siihen joo, mutta se oli hauska. Mutta kyllä ne siis... Kyllä mä jos jengi nikkaa niin kytkin pommeja, niin sit kannattaa trofiluokkaa. Niin onks teidän luokassa, joutuuko antaa pösötille, eikö pösötillä ajanut? Joo. Joutuuko antaa semmosia kunnon vanhaa ja niin kytkin pommeja, että se lähtee siitä mutkasta? No, mä en anna kytkin pommeja. Siis niin, mut kaverit. No, mä en oikein tiedä, siis varmaan siihenkin on erilaisia koulukuntia, että tietysti jos sä tuut liian isolla vaihteella niin kuin johonkin mutkaan, sä ajattelet, että kyllä mä pystyn tällä vaihteella tulla, niin sit voi olla, että sä joudut pikkusen niin kuin polkasta, että se lähtee liikkeelle, mutta kyllä mä yritän välttää sitä ihan vaan sen takia, että niin kuin sen autonkin kannalta ei se ikinä tykkää siitä, kun sitä joutuu niin kuin kytkimen lyödä niin kuin liikkeelle, mutta siis kyllä niin kuin sanotaan, että sit kun jätään kilpaa, niin kyllä kaikki keinot pitää käyttää, että jos haluaa nopea olla. Aattehan joutui just vaihtaa polvoa, kun sitä joku kertoi silleen, että automaatille ei kannata yrittää kytkin polkaisuja. Onko muuta nyt, kun tätä vihreät siirtymää on, niin näkyykö autossa nyt, että tuleeko teille jotain hybridiversioita tai onko teillä autot hybridi mitenkään juttuja vai onko toi ihan... Oikeastaan, joo, toi on hauska. Nyt tänä vuonna niin... Mä oon ajanut niin kun just Sekton tämmöisessä Sektolabs-tiimissä ja me ollaan nyt tällä hetkellä, mä en ihan varma miten se on nyt kehittynyt Suomessa, mutta kun vuosi alkoi, niin me oltiin ainoita Heikki Kovalaisen kanssa, joka nyt on ajanut myös SM-sarjaa, joo, niin me ollaan niin kun ajettu samassa tiimissä, niin Heikin kanssa, jotka ajaa tämmöisellä biobensalla, sitä kutsutaan niin kun sähköbensaksi. Okay. Ja se, jotenkin, se valmistetaan niin kun tuolla Nevadassa silleen, että kaikki hiilidioksidi, mitä otetaan, niin otetaan jo ilmakehästä, mitä on täällä. Okay. Eli kaikki päästöt, mitä siitä tulee, niin on ollut jo maapallo, niin kuin täällä ilmakehässä, että niin kuin siitä ei tule mitään uusia päästöjä. Eli se on niin kuin täysin sitten tuodaan lentokoneella tänne sulle. Pikku kanistereissa, muovikanistereissa. Sitten sä pystyt ajaa hyvin mielin täällä. Joo. Tai sit laivalla. Laiva on toinen. Ei, mutta siis niin et sieltä se sit tulee, mutta se on niinku hiilineutraalia. Hiilineutraalia. Nythän siitä on jo Keski-Euroopassa, niin on jotain tämmöisiä tankkausasemia, missä saa, mutta tietysti, että jos Suomessa valitetaan, että 98 on kallista, niin on sekin aika kallista, että onko se nyt 4 euroa litra, 5 euroa litra vielä, mutta joka johtuu taas siitä, että kun se saanti on niin heikkoa vielä. Totta kai, joo. Pikkuhiljaa se kasvaa siitä, niin hintakin putoaa sitten. Joo, kyllä. Mutta siis, että sanotaan, että mä tietysti koko ikäni enemmän tai vähemmän jollain moottorivehkeillä on pärissyt, niin mä oon sitä mieltä, että ei kilpa moottoriurheilussa pitäisi ikinä äänet hävitä. Ja miksi tää niin kuin sähköbensa on mun mielestä tosi hyvä keksintö on se, että
äänet ei hävi mihinkään. Äänet pysyy täysin normaalina. Mutta sitten jos tulee sähköautot, niin en mä tiedä, onko se sitten hienoa, kun se kuulostaa siltä, kun joku tulisi niin kuin pölynimurilla. Ohi. Niin, että siinä kyllä ihmetellään. Siellä se meidän justus menee. Mä katsoin yksi päivää ja just oli verrattiin vanhoja ralliautoja nykyisiin. On äänet muuttunut aika paljon VRC-vehkeissä. On. Ja sitten verrattiin tämän vuoden formuloita ja mentiin 11 vuotta vai 10 vuotta taaksepäin, niin kyllähän se V12 kuulostaa vähän eriltä kuin tämä 1,6, että on siinä pikkusen ero. On, ja siis no, mä en ole ihan hirveästi oikeastaan formuloita käynyt katsomassa, pakko myöntää. Että, mutta siis mä oon kerran käynyt, silloin kun oli vielä Lotus oli mukana, niin silloinhan ne ei ajettu vielä näillä... Jännä juttu. silloin ei ajettu vielä näillä hybridivehkeillä. Joo. Niin mäkin muistan, me oltiin Barcelonassa katsomassa talvitestejä, niin lähtö suoralla, niin kun se tuli siitä ja sitten kun siinä se katos, se oli ihan tyhjää, että se kaikui joku puhu. Niin sitten kun se tuli se auto siitä ja välillä tuli kaksikin vaikka samaan aikaan, niin kun korvis soi silleen, tiedätkö, niin kun se alkoi mylviä siinä se ääni. No nyt me oltiin katsomassa, nyt mä oon ollut katsomassa vielä noi viimeisimmät kisat niin Abu Dhabissa. Niin, eihän ne pidä oikeastaan enää mitään. Että sä pystyt olla siinä pilttuussakin, kun se käynnistyy, niin sä voit olla siellä ihmetellä silleen, että no niin, nyt se käynnistyy. Mutta kyllähän se on fakta, että se ääni, auton ääni on, niin se on se juttu. Se saa sen meidän ne testosteronit jylläämään ja tiedätkö. Kun sä oot siinä maali suoraan, kato, kun ennen vanhaa meni auto ohi ja sit just tulee se hirveä meteli, niin sä voit kaverille sanoa, että katsotko mihin mun tuo tärykalvo putosi tuohon, se on jossain tuolla lattialla. Mut tuli mieleen vaan tuosta, sulla on pösö nytte? Joo. Joo. Eli ranskalainen auto. Joo. Joo. Niin mä jonttukin muista, meillä oli aikoinaan Renault, eli ranskalainen, ja mietin vaan, että jos tulee tämä hybridi siirtymä sullekin, että jos tulisi muutakin kuin sähköbensaa, että ne rupesi tekemään ihan sähköautoja. Mä sanoin, että mulla on viimeisin mielikuva ranskalaisesta autosta, niin just tätä Relu Pakuu meni etsimään parkkihallista ja avain perälti, että tällä kaukosäätimen kävi etsiä, että missähän se on. Kolmes Relus lähti takalaisin pyyhkiä pyörimään sillä mun avaimen perällä, niin mä mietin, että voi olla, että se kaatuu sähkövikoihin tuossa pösöön, jos te miettii. Tai mä toivon, että se on parantunut edes vähän siitä tasosta. Että sano vaan sinne pösölle terveisiä, että pitäkää vaan polttomoottori. Se on teidän ainoa keino pysyä automaailmassa pinnalla. Se Renault Trafikki, tämä paku, mikä on samanlainen. Mä oon kuullut tarinaa. Ei jumalau. Nyt tuli oikein, kun rupes oikein vietututtaa. Onko pösö minkälainen auto? Mä katson, että sä tulit Skoda piha, että se ei ole mikään niin hyvä, että voisi tulla siville ajaa. Oikeastaan mä oon ajanut, mulla oli pösö aikaisemmin myös liikenteessä, eli se on se Peugeot 208. Sitten kävi jotain. Mitä tapahtui? siis kilpurinahan on ihan oiva peli, ei siinä ole mitään, ei ollut vielä mitään teknisiä ongelmia. Joo. Ja on toiminut ihan kuin rasvattu, mutta joo, tietysti yhtään vähempää. Niin kuin, mä tykkään siitä ranskalaisen auton tuntumasta liikenteessä, siis se pehmeys, mikä siinä on. Sä ajaa. Joo, se on niin kuin ajamista parhaimmillaan. Ja meillä on selvästi eri koulutus. Katsotaan, sulla on hirveät haukat, johtuuko se vaan sulla? Pääsee ajamaan! Kato meitä, iso pullero ja pikku pullero. Me tykätään semmoisesta, Atellakin sanotaan niinku rehellisesti, niin ruotsalainen homosoovaisen Volvossa. Ja mulla on ihan sama rakenne. Ilman jouset, tiedätkö, kun se tosta eka hidastettöissä, niin läskit hyllyy vielä kehäkolmisen pitkään. Se on niinku ajamista just tuossa. Ei se, että sulla pitää olla haukari, että pitää käydä salilla, jotta sä jaksat kääntää taskuparkkiin sun pösön. Ei, teidän olisi nyt päästä, eikö mun on pakko antaa se propsi, että mä oon yllättynyt siitä, että kuinka hyvä oli tää uusi niin kuin 208 ajaa niin kuin pehmeydeltä. Okay. Mutta tullaan siihen sähköhommaan, niin tietysti pitää mun sanoa se, että me ajettiin tosta mun kartturin kanssa Lappiin tunturiralliin, niin meillähän hävisi radio siitä kokonaan. Me ei löydet, mä en saanut sitä käyntiin. Jännä, ranskalainen ja sähkö. No, sitten me saatiin selätettyä se ongelma, kun me hartaasti siitä toivottiin muutama päivä. Niin sit se käynnistyi yksi kaunis aamu, se radio, ja sitten mun huoltomies lähti viemään autoa tonne takas Lapista. Automaalle. Takas Lapista etelään, niin se soitti puolessa matkassa, kun se sanoi, että nyt tarvitsisi apua, että mä en saa skrabattua niin paljon ikkunaa sisäpuolelta, kun ei toi minun enää lämmitys ollenkaan. Toi kuulostaa ihan ranskalaiset. Joo, jännä juttu.
tiedätkö, tuut siihen haastatteluun, missä on tää, tiedätkö, tää... Joo, EK:n jälkeen. Avaat sähkö. Justus, haavasta reisit. Avaat sen ikkunan, sit tulee alas, sit saat, suljen vaan sitä, eikö he toimi enää. Ylöspäin, tiedätkö. Kans, suljen vaan, että kans ymmärrät, on 14 pakko, ei se toimi enää. Tää oli täysin näin, kiitos. Radio on jäänyt täysille, tiedätkö. Tulee haastattelu, että... No, jengi viihtyy, podcast palannut siihen näyttöön. Ja. Ei, mutta sit kun toi on ihan tosi juttu, että sehän on paha. Mä en tiedä, kävikö teillekin niin, että kun se sammuu se radion näyttö, niin se volume, ei se hävisi se ääni mitenkään. Ja sit kun sulla on se volume täysillä, sulla hävii näyttö, sä oot silleen, että hetkinen, ihan sama, että mitä sä niinku rullaat, niin mikä ääni ei hävii minnekään. Sit... Ei, mulla oli ne ranskalaisen auto onkin, mulla oli ne, tiedätkö, pihdit, milloin taas radio pois. Ne oli siinä niinku koelaudalla. Sit aina näin ja virtapiuha irti kiinni. Sit jengi on siellä, älä pölyttää mun auto. Siis ranskalainen auto, vittu, tulee nousee karvat. Ei, mutta on huikeet muistoa ranskalaisista autoista. Ja eikä, totta kai ralliautot on erikseen. On. Ne on ihan eri juttuja kuin tota siviliauto. Onko sun lepasto puhelimella vai kaukossa? Joo, sanotaan, että ehkä se oivallus onkin siinä, että ne on tajunnut, että kilpa-auto ei tarvii niin paljon erinäisiä sähköosia, niin ne on jätetty pois kokonaan. Se on oikeasti onni, se on onni. Ei, mutta siis pakko tietysti niin kuin pelaa silleen kotiinpäin myös niin kuin tuohon Peugeottiin, että siinä on tosi hienosti tehty niin kuin kilpa-autossa ne sähköt. Ne on ihan niin kuin eri luokkaa kuin monessa sokeripalolla. Ne on varmaan Suomessa duunattu se. Ei ole. Ranskassa siis, tullut aiheena? Joo, se tulee ihan Ranskassa tehtaan. Ai jaa, niin rallitehtaan. Joo, ne rakennetaan ihan Ranskan niin kuin Peugeotin omalla. Niin kuin, se on niin kuin... Vaikka eihän pökätti ole enää... GTI. Ei ole niin kuin MM-sarjassa, niin. Mutta kyllä niillä on niin kuin tehdas, missä ne teettää ne autot. Sieltä tulee ne korit, osat, moottorit, sydämit, kaikki. Ja sitten toikin auto tuli silleen, niin kuin, että siellä oli moottorit ja kaikki kiinni. Että sit siellä pitää jotain siellä sisällä tehdä niin kuin vielä. Tekeekö ne turvakaaret ja kaikki siellä? Joo, kaikki. Ai jaa! Ja sit jos käy niin, että joutuu vaikka niin kuin kaataa ja joutuu hakemaan uuden korin, tai tilata uuden korin, niin se tulee uusi kori sieltä ja sä rakennat se aina. Eli niissä on kaikissa niin kuin korinumerot ja kaikkia. Niin kuin, että ne tulee kaikki sieltä, sä et voi itse oikeastaan tehdä mitään. Jos kaari menee rikki, niin se on aina uusi kori vaan. Tilataan jonttu. Mikä se oli vissi? Saatko se ilman moottori? Vissi. Mikä se oli? Vissi.tv. Mutta siis joo. Eli... AliExpress. Sun ei ole pakko tilata kuin niinku koko auto, eli sun voit tilata ihan vaan korin. Et jos sä haluut tohon teidän... Niin, kaadat, niin sä voit käyttää vielä sun vanhaa moottoria. Jos sä haluut sun olkkariin tommosen Peugeotin korin, niin sit sä voit tilata sen sieltä. Ei, kato, tehdään tähän semmonen ajosimulaattori jonttu. Olisiko se makea, pelkkä kori? Joo. Se olisi kova. Varmatoiminen pösö, pelkkä niin, kori. Niin, simulaattori. Niin. Itseasiassa mulla on tuolla ajorigi. Ei pitäisi laittaa Justus joku kerta. Meidän pitäisi Justus vetää joskus sunkaan dörttiin vähän, niin R5 mä näytän sulle vähän. Pitää ottaa kilpailu jostain. Otetaan. Mä en tiedä, kerätäänkö me tänään, mutta otetaan joku päivä. Sulla on helppo tulla tähän. Joo, joo. Hei, kysymys. Mikä on Jude, Justus? Kutsutaanko sua Judeks? Joo, oikeastaan joo. Siis se on niin kuin mulle. Mä annoin sulle mitään. Niin, joo, mä en antanut sulle lempi. Joo, kutsutaan. Joo. Tuli automaattisesti. Mitkä säijän tavoitteet on rallissa? No missä me nähdään Justus Räikkönen, niin sanotaan 5 ja 10 vuoden päästä? No sä oot nuori kundi, 18, elämä edes, niin milloin sä tajut, että vittu tää ei oo se juttu, että nyt ruvetaan elää ja siis, lähdetään ryyppää kavereiden kanssa ja unohdetaan salit ja no siis, joo, ruvetaan viihtyä. Joo, vielä ei oo tullut sitä aikaa. Hyvä, hyvä. Mutta siis ei, mutta sanotaan niinku... Että mun tietysti mä tavoittelen niinku, että mä pääsisin joskus ihan tekemään työkseni maaliin. Niin, tietysti, jos näkisitte mun koulutodistukset, niin tekin toivoisitte mun puolesta, että mä menestyn tässä hommassa. Niin, et sanotaan, että koulupuolelta ei ole enää toivoa, että nyt on enää ralli. Ei ole. Että ajaa saatanan kova. No, mä luulen kanssa, että tämän pöydän ääressä tällä hetkellä ei ole yhtään kansanedustajan ehdokasta. Joo, että sit miettii aina, kun miettii, että pitääkö nyt pitää kaasupohjassa vai himmaisko, sitoisiko pikkusen jarru, niin tulee aina 9-luokan päättötodistus mieleen. Silleen, että ei, kyllä me pidetään kaasua. Se on kartturilla siinä kädessä. Liikunta 9 ja jaatanaan! Matikka 4. Kotitalous 4. Mennään oikeille tos. Hankin muijan! Pidä sit muijas kiinni! Tää on alun luovuttaa, et mennä sitä. Se on just näin.
Mutta niin, jos nyt puhutaan hetki aikaa tosissaan, mä vakavasti tavoitteesta, niin joo, kiitos. Mä tavoittelen. Kiitos. Otetaan seuraava vieras. Niin, niin, mä pääsen tavoitteessa, niin, että mä saisin tehdä työkseni. Mutta mä oon sitä mieltä, että jos mulla olisi ainoa tavoite on, että joku maksaa mulle joskus palkkaa tästä, niin mulla loppuisi mielenkiinto ihan niin kuin hetkenä minä hyvänsä, jos ei, mulla olisi, niin, jos ei mulla olisi mitään, mikä mua palkitsee tässä näin, niin kuin välissä, koska siis sanotaan näin, että sun pitää ajaa aika paljon ennen kuin joku tulee sun luokse ja sanoo, että hei, et ajan, niin mä maksan sulle vielä, että tuhoa meidän autot, niin mä vielä lyön sulle pikkusen fyrkkaa lapaseen, niin aika paljon sun pitää eka itse niin kuin kerää se raha ja ajaa. Niin sanotaan, niin kuin, että mä oon sanonut, että nyt tässä parin vuoden sisällä, niin mä haluaisin päästä ajaa ulkomaille enemmän, niin kuin, että saa sen kokemuksen sieltä. Ja no 5 vuoden päästä, niin kuin mun tavoite on, että mä saisin ajaa MM-sarjassa, niin kuin tavalla kuin toisella, mutta että mä saisin ajaa MM-sarjaa. Vaikka VRC2. Niin esim. VRC2. Ja sit mahdollisesti niin kuin saada jonkun oheistyön moottoriurheilusta siinä vieressä, että on se sit jonkun tiimin testikuljettaja tai mitä ikinä, että todennäköisesti ei pääse rallilla niin kuin rikastumaan ennen kuin joku saat niin kuin ihan tehdas kuljettaja, mutta et sais vaikka tiedätkö semmoisen palkka niin kuin tämmöisen keikkaduuni, että hei, et haluatko sä tulla meidän testikuljettajaksi ajaa tätä autoa ja niin kuin sit tämmöisiä juttuja, mutta et kyllä niin kuin jotain pitää, sanotaan tälleen rallikuljettajan näkökulmasta, niin pitää tehdä kyllä päivätöitäkin aika paljon ennen kuin pääsee sinne, mutta kyllä mä tavoittelen sitä, että joskus joku olisi mulle silleen, että hei, et nyt lähdetään ajaa, me maksetaan sulle palkkaa, tee parhaas ja näytä mitä sä osaat, sitähän kaikki tavoittelee. Niin sanotaan, että nyt 10 vuoden sisällä ainakin, että on siellä, jos ei ole, niin Se on liian pitkä. Sitten on alavaihto. Joo, sit on alavaihto. Voi ajaa kotiin suoraan. Joo. Mä istun mä tuun teidän kanssa tänne, pitää pelkästään näitä. Sit mä en enää tee mitään ajamishommia. Toihan toi Muuralan nesteen Janihan siinä, niin sehän on rallimiehi, niin varmaan ottaa sut siihen kahvilatyöntekijä. Joo, ja oikeastaan tiedä henkilö. Joo. On ollut kahvilla siinä muutaman kerran. Joo. Hyvät kuulemma noin borilaiset. En ole itse käynyt, mutta pakko käydä. Hei, kysymys, niin Jude, niin tavallaan sä puhuit MM-sarjasta, niin mikä on suomalaisille tavallaan se ponnahduslauta silleen, että sä käyt ehkä omalla rahalla ajelee vähän ulkomailla, eiks vaan? Ja sitten, mikä on, onko se VRC2 se heti MM-sarjassa se, mihin pitää iskeä kiinni, vai onko siellä joku alempi vielä? Mä en katso, tämän verran mä tiedän rallista. Siis joo, eli siellä on tämmönen niin kuin VRC, VRC2. Ja sitten on niin kuin onko siellä VRC3? Niin se on niin kuin VRC3 ja sitten se on niin kuin junior VRC. Ja sitä ajetaan niinku semmoisilla ralli 3 autoilla. Just näillä ralli 3 autoilla. Okay. Ja junior VRC on niinku Fordin oma sarja. Eli Fordi pyörittää ja siellä on yksi tyyppi autot, sun on pakko ajaa Fordilla siellä. Okay. Ja niin siellä on vielä tämmösiä kaikkia, että niinku niissä on samat setupit niissä autoissa. Niinku tietyt jouset pitää olla niissä autoissa. Et se olisi niinku mahdollisimman tasapuolinen. Ja se on tehty helpoksi silleen, että se maksaa tietyn verran. Ja sitten sen jälkeen Fordi hoitaa sen niin kuin logistiikat ja nää. Niin kuin. Ja sitten ehkä mä sanoisin niin kuin itse omasta näkökulmasta, että se niin kuin ihanteellisin näytön paikka on se, että kun joskus sit pääsisi sinne VRC2-luokkaan, niin siellä pitäisi pystyä säväyttää. Mutta se, että nytkin Suomessa on paljon lupaavia VRC2-kuljettajia ja mä voisin lyödä vetoa, että meillä on tosi paljon nopeita hyviä kuljettajia Suomessa, mutta jos niitä kysyy, että no onko se nyt niin helppoa säväyttää, vaikka ne pärjäisi, niin se ei silti tiedätkö, tarkoita sitä, että ne pääsisi ikinä. Niin kun, että se on tosi raakaa se peli, että niin kun, just, että se ei ole aina vaan siitä kiinni. On paljon niin kun Fordillakin, just M-Sportilla on kuljettajia, jotka niin kun, siis VRC:ssä, jotka joutuu tuoda sen 1,5 miljoonaa sinne joka vuosi, että ne saa ajaa. Ai jaa, niin kun, silti. Että sanotaan, että ihan toi Hyundai Toyota-akseli, niin on enemmän semmoinen, no sitten Fordilla on tänäkki, niin se ajaa myös silleen, että sen ei tarvitse tuoda sinne enää rahaa, mutta esim. Joku Lube, niin kyllä sen pitää tuoda sinne kyllä se raha vielä. Ai jaa, mutta mä oon kuullut, että muutenkin, että Fordi on ihan persaukin tuolla M-Sportti, että ne ei olla käytetyillä osilla tyyliin vittu korjailee niitä autoja. No ehkä se ongelma on siinä, että niillä ei ole sitä samanlaista niin kuin tukea sieltä niin kuin tehtaalta kuin Toyotalla ja Hyundailla, että se on niin kuin se yksilöllistänyt sen M-Sportin siihen ja ne pyörittää. Mutta eihän se ole helppoa kahden tuommoisen autovalmistajan jätinkaan pyörittää siinä niin kuin kuitenkin.
Se on, mutta nyt mä kuulin, että huhuja, että Subaru olisi, ne halus, Toyota haluaa Subarun takas Rally MM-sarjaan, niin se olisi makea, kun saataisiin lisää näitä tehdastalleja. Joo, siis se on hieno, mutta mäkin niin kuin luin tästä aiheesta, mutta sitten joku sanoi tyyliin, että niillä ei ole vielä jotain moottoria siihen luokkaan, tai joku tämmöinen, että niillä ei ole jotain hybriditekniikkaa, tai joku, en mä tiedä, niin kuin, että mä oon aika semmonen, mitä mä sanoisin, mä oon sellainen laput silmillä meniä, että mä keskityn siihen omaan juttuun, niin esim. Tämmöiset huhut ja kaikki, niin mä hirveästi luen niitä. Niin kuin. Mutta Atte oli nyt telkkarissa, niin Atte tuntee tämän Subarun päällikön, tämä oliko takanakki, niin Attehan voi soittaa sille. Se selität. Miten sä selität? No oliko takanakki, niin soitat sille, niin justus tulee nyt ajan Subarulle. Niin. Se tuo 1,5 miljoonaa tästä tullessa, kun se tulee, niin tota... Velkaa. Mutta sähän johdat tuota SM3-luokkaa nyt, onks näin? Pitääks paikkansa? Me johdettiin ennen Lahtea. No Jonttu just katsoi puhelimella, näytti jonkun kuvan tässä ennen kuin alettiin nauhoittaa. Mitä, niin... mitä tapahtui? Siis eli me johdettiin ja nyt viimeisimmässä kisassa, niin me tuli ulos jo ja sen johdosta me tiputtiin toiseksi. Mutta siis me ollaan edelleen, meidän on mahdollista nousta ykköseksi, eli ensi kisassa niin voitolla, niin pystyy vielä voittaa siis Suomen mestaruuden, mutta. Eli tämä ulosajo, mikä tässä oli, mitä Jonttu näytti kuvaa, niin se oli Lahden SM-ralli, onko se näin, ja EK9, jos pitää paikkansa, onko niin? Onks te tiedätte varmaan paremmin. No näköjään. No. Se voi olla jos te lukee siellä EK9, niin sittenhän se oli. EK9, no mä ajattelin, että sä oot ajanut. Monta seekot. Ajanut mä lähden niin kovaa päin, en mä muista enää mitään. On se ysillä. Monta seekot tässä rallissa oli justus? Että sä laitoit heti oolinit niinku. Ei siis, ei ollut, olisiko tuossa pitänyt selviä 3 pätkää, 2 Noniin. Pätkää? Mitä tuossa kävi tuossa kuvassa? Se on vähän kuin meillä pokeripöydässä. Panti oli niin. Yli kova, niin se kääntyy yleen tolle. Siis ei miten se nyt selittäisi? En mä tiedä, tarvitsiko sitä paljon selitellä, että mentiin vähän liian lujaa vaan. Se on vähän sama, että jos sä lähdet kakkosella nelosella laittaa oolinit pokeripöydässä, niin et sä todennäköisesti tule voittaa yhtään rahaa. Se on vähän ylikovaa menty. Niin. Pistetään someen tosta kuvaa, paljon toi kolari maksoi, onko mitä arvioit? Et ihan mielenkiintoista, että paljon tommonen, että nyt kun laitetaan uusi nippu, niin onko paljon toi maksaa? No siis sanotaan, mä en nyt itsekään tiedä mitään tarkkoja summia, mutta siis puhutaan aika isoista. Siis näissä on hyvät vakuutukset näissä autoissa. Mutta joutuuko nyt tilaa Ranskasta uuden kori? Joo, siis se on valmis se uusi kori. Se on meillä tossa tallilla, niin se on rakennettu jo, niin kuin uusi kori on jo alla. Noniin. Mutta siis sanotaan, että näissä on tosi hyvät vakuutukset näissä kilpa-autoissa, joka on tietysti ymmärrettävää, kun totakin kuvaa katsoi. Tossa se näyttää vielä tosi hyväkuntoiselta se auto, se ei näytä edes pahasti. Mutta sun putoo bonukset, kun sä ajelet tuolle pitkin metsä. Ei, mutta siis, että sanotaan näin, mä sanon näin, että se menee niin kuin oma vastuu hommiin tuossa noin, tuossa kohtaa. Okay, eli se oma vastuu sitten korvaa sen auton summan. Siis aika jännä, että rallissa saa vakuutukseen noin ralliautoi. Joo. Koska jos me mennään moottoriradalle, siellähän ei ole mitään vakuutuksia enää. No mä en tiedä, mä en osaa sanoa, kun mullekin on sanottu aina, että toi on vaan moottori, että noi on niin kuin just kilpa-autovakuutuksia. Mä veikkaan, että nykyään voi jopa saada. Okay. Ne on tosi hyviä ne vakuutukset ja niin kuin sit se, että no meillä kävi tosi hyvä tuuri, meillä on moottori ja vaihelaatikko täysin ehjät. Okay. Että niin kuin siitä meni kaikki oikeastaan ympäriltä, mutta moottori ja vaihelaatikko eli ehjät. Kalleimmat jäi säilyä niin. Ehjänä. Et sanotaan näin, että se auton hintahan koostuu siitä, että kun sä meet sinne Peugeot Motorsportin niin kuin tehtaan sivuille, niin sä näet sieltä, jokainen niin kun osa on hinnoiteltu ihan muttereista prikoista lähtien. Kekattu, tilataan. Niin siis jos teillä on nyt 70 tonnia löysää, niin ottakaa semmoinen. On, niin on. Lähdetään ajaa yhdessä. Niin, täällä on hyvä. Kiitos yhteistyökumppanille kaikille tämän mahdollistajille. Niin, tossa on niin kuin, että se on se mahdollistaminen. Ei, mutta siis, eli kaikki on hinnoiteltu sitä kautta ja se on niin, että jos sä lasket ne kaikkien osien hinnan sieltä yhteen, niin siitä tulee se auton hinta. Joo. Ja jos miettii, että kori maksaa 12,5 tonnia, muistaakseni, jotain tämmöistä, niin vaihelaatikko maksaa 25 tonnia. Että pelkkä vaihelaatikko maksaa enemmän kuin tuo koko koppa tuohon noin. Kyllä. Tietysti se koppa, niin se tulee vaan kaarien kanssa, sitä ei ole maalattu ja siinä ei myöskään ole luukkuja, että sit sun pitää hommaa luukut vielä erikseen. Okei. Okay. Niin et suhteessa, että vaikka toikin näyttää, että siinä on mennyt paljon paskaksi, mutta jos siihen jää se vaihelaatikko ja moottori ehjäksi, niin tämä on jotain 10 000 menee rahaa tuossa ja vähän alustaa ja tuommoista noin. Niin. No semmoista jotain ja sitten
tietysti kilpakuljettaja, niin enemmän mua ärsyttää se, että mä hävisin ne sijoitukset. Ei siinä oikein mitään muuta ole. Mutta toi nyt meni, meillä oli ehkä vauhti joku 120, toi meni 4 kertaa katon kautta ympäri, niin siinä kohtaa siinä on vaan ihan iloinen myös, että toisaalta on hengissäkin niin sen jälkeen, että mä en tiedä, jos te, ootteko te ikinä kaatanut autoa? Sä tiedät, miltä se tuntuu, kun sä tunnet, että nyt se muuten lähtee, ja sit kun sä tunnet vielä, että on oikeasti vähän vauhtia, ja sit se ensimmäisen voltin jälkeen sä ajattelet, että tää ei muuten lopu tähän, se jatkuu vielä muutama voltia. Sit mä muistan vaan, kun mä näin, mulla on puhelin siinä niin kuin penkin pehmusteen välissä, niin mä muistan, kun mä kerkesin niin kuin havaita, että mun puhelin lähti, tiedätkö? Just äsken niin kuin puhelin lähti, niin mä muistan, kun mä mietin silleen, että mä tiedän, että kaikki menee paskaksi, mutta jos tää puhelin jäisi se ehjäksi, tiedätkö? Niin kuin, että, ai sä kerkesit miettiä niin, silleen, niin kuin, että jos mä voisin edes niin kuin katsoa YouTubea tänään illalla ehjällä puhelimella, niin mä olisin onnellinen. Niin, mutta sekin oli ehjä sitten, että ihme kyllä sama puhelin, niin ei mennyt rikki, vaikka oli aika hyvän karuselli kyllä pyörinyt meidän kanssa. Pesukoneessa. Mutta siis samannäköistä toi on, kun mennään mökille juhannuksena ja kauhean jano. Niin tiedätkö, kun sä vedät sen viimeisen ekoon, että tiedät, että sauna on lämmin, että on kiire. Tätä se on. Tätä se on. Hei, mä tätä luin, että sä oot harrastanut cheerleaderia hommia joskus aikanaan. Wow. Mikä homma? Kaverilla on tuotu synnytyssaliin mikroauto. Joo, siis siinä oli semmoinen, että oikeastaan mä harrastin niinku pääpiirteitä, ja siinä välissä, kun mä harrastin, mä lopetin motocrossin, joo, mä oon harrastanut siis ajanut motocrossiakin muutaman vuoden, okay, niin motocrossin ja rallin välissä mulla ei ollut mitään, ja sitten mun serkku niinku pakotti mut johonkin. Ja okay, mä ajattelin, kun mä kuulin se koko idea, niin mun mielestä se oli ihan pähkähullu idea, mä ajattelin, että mä en todellakaan tuu menee tonne noin. Mm. Että kyllä mä menen mieluummin lätkäkoppiin haistelemaan hikisiä kamoja. Ja oikeastaan sit se niin kuin aukesi mulle ihan täysin sen koko lajin niin kuin luonne siitä, että se olikin ihan niin kuin ihan täysin. Se oli niin kuin oikeasti urheilu. Eli ne muijat, ketä sä pidättelet siellä ylhäällä, niin niillä ei ole pikkareita. Eikö siis ihan... Se luonne. Mäkin lähtisin tuohon alapuolelle, että sillä että sä oot tuolla noin. Mut kuulin, se luonne paljastui, että niillä ei oo oikeesti. Ai, mä oon vaikka vuoden tässä. Oot sä nähnyt sen jonkun videon, mikä pyörii netissä, se ottaa muija, nostaa näin, ja sit laskee. Ai niin, sit on tuo Leonardo DiCaprio, kun se näyttää sille. Joo, eikö se, siis, sit se, niin kun... Se olikin oikeasti ihan hauskaa hommaa. No. Ja sit mä, niin kuin mitä mä fiilasin siinä oli se, että oma kehonhallinta niin kuin parani, kun siellä tehtiin kaikki maailman voltit ja kärrypärät tämmösiä, niin eihän mä ollut ikinä tehnyt niitä. No. Niin kuin, ja sit mä opin esimerkiksi takaperivoltin tekemään niin kuin maassa. Ja mun mielestä se oli niin kuin siisti temppu. No. Siitä tuli semmoinen, että ei kaikki osaa sitä. Jonttu osaa. Niin. Mutta sit sekin meni sille tasolle, että kun mä en ole ikinä oikein osannut harrastaa mitään, niin nyt mä olin tänä vuonna huhtikuussa, niin me käytiin Floridassa MM-kisoissa, mutta mä lopetin niihin MM-kisoihin sitten. No, mä ymmärsin tästä, joo, mä luin tästä paperia, että sä oot tosiaan noihin MM-kisoihin lopettanut ja nyt keskittyy vaan pelkästään ralliin. Joo, onks näin? Joo. Ja sitten tietysti kyllä mä käyn pelaamaan lätkääkin 2 kertaa viikossa ja sitten mä käyn pelaamaan harrastefutista. Niin kuin, että kyllä mä urheilen kaikkea muutakin siinä, mutta se on niin kuin harrastamista ihan parhaimmillaan. Joo, joo. Paljon toi muuten tuo ralli vie aikaa sulta, että mitä toi vaatii? Että onko toi joka päivästä hommaa, että käytkö joka päivä tallilla pyörimässä tai miten toi menee? Ja sitten kysymys tähän, mä kuuntelin itse asiassa Setäs kirjaa just, äänikirja, Kreikas reissus, niin lentokoneessa, niin siinä oli sitä, että Kimi oli aina, kun se ajoi karttingiin, niin se halusi itse kasaa kaasarinsa. Eli silloin oli se tekninen tieto ja taito, mikä ei nykyään varmaan ole hirveän monella. Niin miten sulla? Ootko sä tietoisesti teknisesti tietoinen, missä autossa on mikäkin? Suuttimet, moottori tuolla, sä tiedät ratia, polkimet, niin. Mutta tiedät sä mitään muuta siitä autosta, niin kuin teknisiä juttuja? No siis, kyllä mä niin kuin pystyn sanoa, että mä tiedän tiettyjä asioita. En mä mikään moottori-insinööri ole. Että jos se moottori mulle avattaisi ja sanottaisi, että nyt hei, koko tuo moottori ja kato kaikki välykset ja kaikki, niin... Olisiko 2-pyttynen sen jälkeen? Mutta siis ideana rallissa on tosi tärkeä, kun sä oot tavallaan se auton kehittäjä, kun sä oot se kuski, niin sä tiedät, miten se auto alusta toimii, joo, ja miten se säädetään. Joo, kyllä. Että sä saat kertoa äijille, että hei, pitää vähän kiristää ja löystää. Joo, joo, siis ideana niin kuin se, että meillä on niin kuin klikit, niin sanotut klikit iskareissa ja high speed, low speed, reboundi. Ja sitten jos me mennään testipätkälle ja mun mielestä, no nyt oli esim. Hyvä just ennen Jyväskylän
MM, joo, niin oltiin testipätkällä ja oli paljon semmosia mutkia, missä oli semmoista niinku nyrkin kokoista kiveä niinku keskellä mutkaa apeksi. Ja tota, sit se löi aina sitä autoa niinku sivuun. Ja sit mä vaan niinku sanoin, kun mä tulin siihen, takas siihen varikolle, niin mä sanoin, niinku, että se lyö pikkusen se auto. Sitten meillä on yksi tuttu, joka tekee noita iskareita enemmänkin, niin mä soitin sit sille vaan puhelimessa. Että hei, nyt on tämmönen juttu, silloin niinku paperilla meidän klikit, niin että tämmönen juttu, se lyö. Niin sanoi puhelimessa, joo, no ei mitään, että hei, ottakaa tota noin, avatkaa 5 sitä. Sitten okei, ei mitään, asia kunnossa. Avattiin 5. Niin kun se soitti meille, Lohjalta soitti meille, me oltiin Jyväskylässä, avattiin ja sen jälkeen se auto oli ihan kuin eri. Niin kuin, että joo, kyllä mä pystyn niin kuin, noita säätöjä tommosia. Tämä on tärkeetä. Joo, joo, ja sitten, että jos vaikka pitää vaihtaa alatukivarsia tai jotain tämmöisiä, kyllä mä ne kaikki osaa vaihtaa. Niin kuin, että mä en ole niin kuin ihan... peukku keskellä kämmentä, kun mä saan työkalut käteen. Että kyllä mä niinku pystyn tommosia perusjuttuja tähän, mutta en mä nyt mitään moottoria osaa kasata. No ei, mutta tiedät, missä moottori sijaitsee, koska tähän äärikuva ihminen... No se auto, hei, mennä katsoa moottori, niin mekaanikko lähtee eteen, se menee taaksepäin. Ai ei vittu, se oli siellä päässä. Mutta toi on tosi tärkeetä, kun siinä oli just siinä Kimin äänikirjassa, että sä oot se auton kehittäjä. Että sun pitää niinku osaa kertoa se, että mikä... On. Ja just tälleen, jos soittaa, niin toi on hieno homma. Joo, joo, ja sit ja just se, että mun ensimmäinen kilpa-auto, niin mä rakensin se iske ja mun yhden tutun kanssa kolmisteen. Niin, no niin. Täysin alusta asti. Just niin, tää on tärkeetä, niin. Mä arvostan tätä. Koska tästä taas ääripää toiseen suuntaan, niin voi katsoa kaikki formuloista, niin Max Verstappen ja Peres, niin eihän ne osaa mitään autot, nehän kiukuttelee vaan tallille. Haistetaan V-tä ja kiukuttelee, jos autospinnaa. Jos mennään way back, muistellaan Singaporen aikaa jo, kun Hondat ei ollenkaan pärjännyt, niin nehän vaan haistatteli tiedätkö, radios tiimiläisille, eikä osannut kertoa, että mikä niissä kusee. Niin. Se oli sitä V-tä, tuosta fuck, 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 ja äijät oli ihan myrpeänä vaan siellä Niin, toi on ihan hirveet kattoo. Mut sehän siinä just on. Meidän ystävä Superseppo on taas ajanut Maxin kanssa EM-sarjaa, niin karttingia. Joo. Niin se on kuulemma ihan kusipää siellä ollut jo silloin pikkuslapsena isänsä kanssa. Mut joo. Se on tärkeetä just, mä arvostan just ja se on sunkin niin uralla tärkeetä, että sä tiedät sä autot, tunnet autot ja just nää klikit ja ottaa haltuun noi hommat. Joo, joo, ja mä niinku on sitä mieltä, että mä oon sitä mieltä, että jos sä niin kuin haluat ajaa rallia. Tai sanotaan vaikka, että jos sä haluat pelaa jalkapalloa ammatikses, niin kyllähän sun pitää tietää niistä asioista jotain. Totta. Kyllähän sun niin kuin pitää tietää, että mikä nappis kuuluu millekin pinnalle just tyylisesti. Periaatteen toi, joo. No, tämä. Niin, sit mä oon sitä mieltä, että jos joku ihminen on niin kuin ns. Hyvä sydäminen, että se haluaa vaikka tukea mua mun rallissa, niin kyllähän mun nyt perhana pitää tietää, miten se auto toimii ja niin kuin osata näyttää, että mua edes kiinnostaa tämä asia. Eikä tyylisesti tulla kovat kaulos vaan varikolle, laittaa kamat päälle ja sitten kun joku sanoo, että vähän rengas, niin mä sanoin, että onko teillä hanskoja, että mulla menee kädet likaiseksi. Niin ei se niin, kuin niin voi mennä. Ei, mutta niitähän varmaan on noitakin. Siis on, mutta mä oon niin kuin sitä mieltä, että Suomessa on aika hyvin niin kuin asiat. Et Suomessa on tosi paljon, niin kuin, varsinkin nuoret rallikuskit, niin on niin kuin pyörinyt koko niin kuin se lapsuutensa just vanhempiensa kanssa niin kuin tallilla ja silleen, että niin kuin mun mielestä Suomessa on ainakin rallipiireissä asiat hyvin. En mä niin kuin ratapiireissä ollut pitkään aikaa, niin mä en sitä tiedä, mutta niin kuin, kyllä mun mielestä rallipiireissä on... Ralli on muutenkin, se on mun mielestä, kun katsoo niin kuin telkkarista ja tuolta, ja sit tästä on moni puhunutkin, että suomalaiset rallitähdet, Kalle ja muut, niin ne on vaan ihmisiä tavallaan. Että ne on siellä, tiedätkö, varikkapilttuussa ja tolleen, niin ne on paljon niin kuin enemmän semmosia, miten se sanotaan? Maaläheisempi ihmisiä, se on paljon helpompi ihmisten tulla, ja tietetään paljon enemmän rauhaa, kun sit mietit jotain formulavaleja tai ketä vaan, niin sehän on niin kuin hirveä spektaakkeli ja tolleen, mutta ne on siellä vaan niin kuin maaläheisiä, ja ne on siellä vaan, ajopuhut päällä morjestelee jengille. Joo, joo, siis mun mielestä, niin kuin mitä mä tykkään niin kuin rallissa on just se, että se on enemmän semmoista, se ei ole ehkä, kun formulassa sä näet sen niin kuin bisneksen siinä, kun sä, niin kuin, jos ikinä on käynyt katsoa formulaa, sä pystyt aistii sen bisneksen siellä. Mm. Mutta ei se rallissa ei ole niin kuin samanlailla. Niin kuin, se on enemmän semmoista, että sinne oikeasti mennään ajaa, eikä kukaan mieti sitä tyylisesti, että niin kuin, jos et nyt pärjää, niin me ei saada sitä tai me ei saada tätä. Niin kuin, se on mun mielestä enemmän niin kuin urheilua tietyllä tavalla.
Niin kuin, että sitä ei ole niin paljon yksilöity semmoiseksi bisnekseksi. Se on totta, totta näinkin miettii. Sen takia formulasta puhutaan, että se on sirkus tavallaan, mikä tuodaan. Että niin. se on sirkus, mikä vaan rahastaa aina paikassa A ja B. Ja tiedätkö? Niin, että onhan se, mikä formulasta sitten taas on hienoa, mikä rallissa on ehkä se vaikeus on se, että koska rallissa ei ajeta tietyssä paikkaa, vaan sitä kilpailua, vaan esimerkiksi joku sektoralli, niin se on niin kuin koko Jyväskylän Jämsä niin kuin alueet ja täällä, niin ne voi, mä muistan lauantai siirtymään 120 kilsaa ekalle pätkälle, niin eihän se ihminen voi, yksi ihminen voi olla 120 kilsaa päässä pätkällä ja sitten tulee harjulle ajaa kovempaa kuin ne kilpa-autot, että se näki se syhensiä, niin ei se toimi silleen, niin sitä on vaikea keskittää mihinkään. Että käytännössä rallissa, jos on sirkus, niin se on pelkästään huoltoparkissa, se ei ole oikein missään muualla. Se on just näin. Mutta formulassa on helppoa, että ammutaan ne ilotulitukset nyt tässä lähtösuoralla, niin kaikki, jotka on täällä, niin ne näkee sen. Just näin, just näin. Joo, mä oon muutaman kerran sen sirkuksen nähnyt ja ensimmäisen kerran 2010 oltiin Budapestissa ja mentiin, pudohdin sanoa näistä äänistä, niin me mentiin paikan päälle sinne alueelle ja sitten siellä oli radalla formulat ja mä olin, jumalauta mitkä saudit, tiiätsä, ihan oli puol heijari päällä siellä ja sit frendi sanoi, että Jonttu, nää on vasta formula kakkosia. Mutta tiedätkö, siinä on se juttu. Joo, joo. Sitten mä muistan lähdössä, niin ei pystynyt niinku ilman korvatulppia käsiä olla siellä lähtösuoran takana, kun ne lähti silloin 10. Niin nythän sä oot silleen, pystyy keskustelemaan ja formula, katsotaan formula. Joo, joo, mutta siis se on silleen ikävää, että se on muuttunut niin kuin no, äänetkin. No. Kun siitä vähän hävii se fiilis no. tietyllä tavalla. Mulla on testosteronitasotkin, niin kohta mennään lääkärit hakemaan piikkejä. Ralliautot ei kuulosta enää ralliautoilta ja formulat ei formuloita. Eli mihin tämä maailma on menossa? Mä muistan, mä olin joskus katsoa Jyväskylässä, että kun puhuit vaan tuossa, että se pilttuu homma on se juttu, niin mä olin Jyväskylän rallissa ja se oli Markus Grönholmin joku talli, tai se oli siinä mukana siinä tallissa, niin se oli makea, se pääsi siellä, kun auto tuli varikolle sinne, niin pääsi katsomaan, kun ne touhus siinä ja kaikkia juttuja. Joo, juttu. Joo. Niin makea, kun mä nikkaan, ralli on kyllä hienoa ja niin kuin sanoit, niin se, että siihen formulaan nähden, niin se on ihan erilaista, että se on jotenkin semmoista ihmisläheisempää ja siinä kilpaillaan jotenkin enemmän. Ja On ja siis niin kuin mitä mä tykkään, niin on se, että ehkä niin kuin rallissa tietyllä tavalla, niin Jos sä katot jotain formulakuskia, sanotaan, että sä kävelet jossain formulavarikolla vaikka, ja sit sä näet, mä vaikka näen, että Verstappen tulee vastaan, niin tietyllä tavalla niin kun se jo näyttää siltä, että se niin kun tietää, että se on Max Verstappen tyylisesti. Niin kun eli kusipää. Niin kun ideana, tiedätkö se, niin kun, tai että jos sä näet vaikka, jos Michael Jackson olisi hengissä, se kävelisi vastaan, niin kyllä se niin kun tietää, kuka se on, kun se tulee. Mutta sit jos sä meet rallivarikolla ja vaikka niin kun, meillä oli parkfermeessä niin kuin vierekkäin autot silleen, että sit käveli vaikka Neville vierestä, niin ei multu semmoista fiilistä, että hetkinen, että toi on niin kuin Neville, mä oon nähnyt ton TV:ssä, kun se ajaa niin kuin Hyundailla, vaan mulla tulee semmoinen, että toi on yksi meistä kuskeista, nyt mä näen tää pätkällä ajaa, niin kuin tyylisesti. Ja tietysti no en mä ajattele monesta muustakaan silleen, niin kuin, kun mä oon päässyt välillä, niin kuin, tai silleen ole siinä niin kuin piirissä niin kuin lähellä nähnyt asioita, mutta niin kuin, sillä kuitenkin ne tuo semmoista tietynlaista fiilistä. Jotkut tämmöiset niin kuin formulakuskit tulee semmoinen, että ihan kuin ne olisi niin kuin isompia staroja kuin vaikka joku rallikuski. Mm. Niin kuin mun mielestä se on vaan semmoista tietyllä tavalla ihmisläheisempää just. Joo, joo. Sen verran täytyy kysyä, mä keskeytän, niin tuosta kartturista. Mä oon itse sillä maalikko, kun en ole ikinä ajanut ralliin ja muuta, niin miten kartturin merkitys on rallissa, että kuinka paljon se vaikuttaa sun nopeuteen ihan aidosti? Että mä mietin, että jos mä tulin sun viereen kartturiksi, mä olisin huono, niin kuinka paljon mä ajattelin sitä paa? No, jos me lähettäis ajaa ja sä lukisit nuottia mulle, niin jos me päästään maaliin asti, niin ollaan voittajia. ei olla. Ei varmasti olla voittajia. Siis sanotaan, että kyllä se voi vaikuttaa sekuntia, puoltakin sekuntia kilsa vielä siitä, mitä se on niin kuin oman kartturin kanssa. Mitäs ilman kartturi, ilman nuottia, kun ajais? No se on... Se olisi ehkä snadisti vielä nopeampi kuin ihmisen kanssa, joka ei osaisi lukea sitä nuottia, koska se ei häiritse sua, koska sitten jos ei se tule oikein se aikaa. Sehän on tosi... Niin kun, mitä sä otat vilkukäytön pois? No siitä saa parikin päästä. Se on ihan totta, kun mä oon miettinyt sulla, että jos mä tulin sun viereen, niin mä sanoisin, että mennään oikealle. Ei vittu, se oli vasempaa. Se metsi sinne just, mihin mä sanoin. No jos sanotaan näin, että ideana se, että jos sä tulisit mun luokse ja olisit silleen, että hei, että mä oon Atte Salminen, mä oon istunut ralliautokyydissä paljon, mä oon kokenut kartturi. Niin kyllä mä sit oon siis silleen, että hei mä luotan suhun, koska siis se on vähän niinku, mä heitän aina läppää, että se on vähän niinku sun niinku puoliso, tiekkä. Kun sä lähet sen oman kartturiskaan sinne ralliin, niin te lähette vähän niinku tyliin käsikynkäs siitä, niin. Mä kättää sinne. Ja mikä sä haluut? Lobot.
Labboat, se on tuossa toisen sivulla. Niin, tiettäkö, sit lähdetään siitä niin pätkille, mutta se luottohan on se niinku ihan ykkösjuttu. Eli jos kartturi sanoo mulle, miettikää nyt, että tuutte tohon. Me lähdetään Atenkaan tälleen ykkösekolle, näin, käsi kädessä. Muista, eri nopea, oikee, vasen, 3, 2. Sitten laita, ota omasta vaihekivistä kiinni. Sori. Joo, mutta jos on just näin, että te luotatte siihen, että jos te teette vaikka just yhdessä tätä juttua, niin kuin Jonttu just luottaa, että muistikortit on mukana, niin te huomaatte, että miten se toimii. Mitä se tarkoittaa? Sano pääneet on. Just kiitos. Kiitos, Jude. Kiitos. Mitä tapahtuu? Mitä se niin, siis... Mitä se tarkoittaa, Justus? Kerro. Kiitos, Justus. Oli hieno. Vihjaat se jotain, että Antti unohtelee muistikortit. Ei, mutta siis... Mutta joo, kiitos just. Hieno, joo. Ja tosiaan näin, no ei. Pane toi Atte mutelle. Hei, mutta ennen kuin toi vartija ottaa mut nyt tästä näin, niin mä vielä sanon, että eli jos tulee joku nyppy niin kuin pätkällä, ja se kertoo se kartturi, että se on vaikka nyppy oikea eri just, niin et sä silloin ajattele edes, onko se vasen. Sä kuulet sen, sä et näe edes, mitä siellä mutkan takan on, mutta sä käännät siitä, sä tiedät paljon se eri kääntyy, niin sä käännät vaan sen verran sitten, jos sä tuut sinne piiloon silleen, on sulla vauhtia 150 tai 90, mutta sä tuut just sen, mitä sä tiedät, että sä pystyt siihen paikkaan tulla. Että niin kuin sä luotat ihan 100%. Käytännössä niin kuin, jos kartturi tekee virheen väärässä paikkaa, niin mä ajan just sinne, minne se sanoo. Niin okay. Sit käy näin. Niin, sit käy noin. Niin kuin, ja tosta, niin toi ei ollut edes kartturivirhe, että toi oli ihan mun oma ajovirhe, niin kuin, että toi ajettiin toista kertaa toi pätkä. Sä olit vaihtamassa just kästijaksoa. Joo, mä olin just vaihtamassa kästijaksoa, niin sen takia lipsahti, mutta niin kuin, se oli just ajettiin toista kertaa. Mä olin videolta kattonut sitä pätkää, mä olisin, että kyllä ton paikan pystyy tulla kovempaa. Ja no ei pystynyt, ainakaan noin paljon kovempaa ei pystynyt tulla. Ja niin kuin, siinä kohtaa, kun sä ajat limitillä, niin ne marginaalit on tosi pienet. Sun ei tarvii niinku kääntää, kun tiedätkö, metri liian aikaisin sisään, niin yhtäkkiä se ulkopenkka onkin jo. Niinku. Niin, ja muistellaan viime kesää sektoralli MM-sarjassa, niin marginaalit, kun on pienet, suomalaisilla hirveät näytön paikat Suomessa näyttää, niin mitä kävi? Siellä oli itse kuin toinenkin niin puussa. Ja sit haluaisin kertoa vielä tämän vuoden sektorallista on just se, että kun puhutaan siitä, että miten ne kuskitaan niin lujaa, niin mun mielestä pystyy nähdä, että kuinka hyvin ne muistaa pätkiä ulkoota. Et jos te mietitte, että missä kaikilla pätkillä esimerkiksi tänä vuonna niin tuli ulosajoja, niin ne oli melkein kaikki uusia pätkiä, mitä ei ollut ennen, nämä kuskit ei ollut ennen niitä ajanut. Totta. Niin siinä tullaan siihen, että esimerkiksi mä ajan 3. vuotta nyt ralliin, niin mä ajan lähes jokaisen pätkän uuden pätkän. Eli mä ajan aina pihalla. Monesko aihe on sulla menossa? Mä ajan aina vaan tiedätkö, nuotista, mutta nämä kuskit pystyy ajaa myös silleen, että hei joo, että 3 vuotta sitten mä ajattelin tämä sama pätkä ja me ollaan ajettu viimeiset 3 vuotta tämä sama pätkä. Ja sitten sä saat nuotittaa 2 kertaa ja ajaa kilpaa 2 kertaa. Sä oot ajanut sen niin kuin 6 vuotta. Niin kuin 6 kertaa läpi jo. Niin. Tästä tulee kiva kahvila. Pysynytään kohtaan. No. Luoja kiitos. Sä sanoit, Jude, että mä ajan aina nuotista, eikä että mä ajan aina uudella autolla. Ei, mutta niin kuin just se, että eikä sein, jos välillähän tulee virheitä, kaikkihan tekee virheitä. Niin kuin kaikki tekee virheitä. Näin, joo. Ja, mutta silti edelleen se luotto on ensi kerralla päällä. Niin siinä on sama juttu, että jos kävis, niin meillä ei ole ikinä käynyt mun autokunnassa, niin, mutta jos kävis niin, että tulee joku virhe, niin ei siitä auta syytellä sitä toista. Sitten ei mitään, hei. Pyhitään pölyt pois olkapäät ja lähdetään uudestaan just liikkeelle. Näin, just näin. Hei, sen verran noista nuoteista täytyy kysyä, mitä on kirraa? Mitä se tarkoittaa? Mä en tiedä, mitä on kirra. Mä kuulen aina se. Kirra on niin kuin että mutka kiristyy. Eli jos mutka lähtee tietyssä kulmassa. Joo, jos mutka lähtee tietyssä kulmassa ja se lopussa niin kuin kirraa. Ja sit voi käyttää kirraa vähän tai sit jotkut käyttää vaikka että sanotaan näin, jos mutka lähtee vaikka niin kuin mulla oikea loiva ja oikea eri on peräkkäin, eli eri on vähän hitaampi kuin loiva. Niin mä voin jos se kirraakin yli niin kuin sen kirraan, eli se kirraakin on yhtä astetta hitaammaksi se mutka, niin sitten mä voin olla silleen, että oikea loiva kirraa eri. Niin se kertoo sen, että se kirraa nyt eriksi se mutka. Okei. Eli Atte on nyt valmis kartturi.
Sun täytyy katsoa kummelle, että onko se kultakuume vai mikä, mistä ne vetää rallia. Story. Se on hyvä, ne nukkuu pommiin, kato aamulla vittu, kun englät ralli, niin pitäisikö me vaihtaa isommat suuttimet tässä näet, kun me ollaan jo 3 tuntia kärkeen jäljessä. Se on huikea mun mielestä, kun se tulee se mekaanikko siihen autolle, ja sitten kävin kattelemaan muita tiimejä, ja sitten mitäs niistä? Ne on ihan pellejä. Sitten ne vetää itse sillä puukenkäsaapin sinne ja killaa makkaraa. Kusella käy sillä kesken ralliin. Vittu helvetimoiset napit oli. Hei, tähän loppuun. Meillä tunti tulee kohta täyteen, jätkät, niin toi yläkerran väki tulee kohta tähän riehuun ja rällään. Mutta Justus, tässä on nyt paljon yritysjohtajia kuuntelee meidän kästiä, niin mistä ne voi lähteä sun messiin tukemaan äijää ralliuralla? No siis jos on ihmisiä, joita kiinnostaa tukea, niin kaikki tukihan on tietysti niin kuin aina mulle kotiin päin. No mun Instagramista löytyy tietysti mun sähköposti ja sitten jos no nyt teillä on mun puhelinnumero tyyli, niin sitten jos teillä on jo joku tulisi tämmönen näin, niin kyllä mulle voi ottaa ihan puhelimitsekin yhteyttä. Saanko soitella pilapuheluita, että moi? Ei, mulla on nyt niin helppo. Mä oon just oppinut mun numero ulkoon, että mä en jaksaisi aikaan vaihtaa sitä. Niin yritetään pitää ne minimit. Ei panna julkisen jakoon. Ei pistä julkisen jakoon. Mutta niinku just se, että kaikki niinku, apu, mitä haluaa, niin on tarpeen. Ja mä uskon, että mä pystyn antaa niinku semmoista monelle firmalle pystyn antaa niinku erilaista näkyvyyttä, mitä ne ei ole välttämättä niinku nähnyt. Kuvista näkyy. Joo, ja just se, että mä yritän olla niinku tietyllä tavalla aina niinku aika sosiaalinen ja jutella ihmisille ja olla ystävällinen, mutta silti pilke silmäkulmassa aina ja pitää kuitenkin hauskaa. Et mun mielestä vaikka kuinka tosissaan asioiden kanssa, niin jos unohtaa hauskuuden, niin ei sitä jaksa kukaan, että niin kuin tuo varikollakin, niin en mä lähde ikinä silleen, että eikö mua naurattaa sitä, jos hauskaa, tai eikö mä heittäisi vähän vitsiä, että mun mielestä ei siitä tule yhtään mitään, ei mistään tule mitään. Se on just näin, mä samaa mieltä. Hei, mä voitaisiin lähteä sillä lailla mukaan, että paljon maksaa auton pohjaan, meidän jengi viihtyy logo, tiedätkö, kun vedät katolleen, niin sitä aina näkyy sieltä. Helikopterikuvissa siellä sektoraalissa, että Justus Räikkönen on nyt siellä, menossa jengi viihtyy podcast. Eikö se hyvä idea? Käytännössä se on mun omasta luotosta kiinni, mitä mä hinnoittelen, että jos mä ajattelen, että se näkyy tosi usein, niin siinä kohtaa se on tosi kallis, mutta jos mä ajattelen, että se on harvoin, niin sitten se on jo paljon halvempi. Ja voidaan puhua siitä myöhemmin. Mennään takaisin tähän Kummelin storyissa, että paljon sä oot valmis maksaa meille tarroista. Joo, okei, se on. Ei ole ilmaisia lounaita. Ei ikinä. Hei, otetaanko me se kyssäri, mikä tällä kaudella kysytään jokaiselta vieraalta? Eli sä tuut uuteen paikkaan, me ollaan viihdekästi, niin kerro meille joku vitsi tai semmoinen icebreaker, me ollaan uusia ystäviä tuttavuuksia, niin millä sä rikot jään, jos sä joudut menee esimerkiksi sun yhteistyökumppani tapaamiseen ja äijät on sille, että se Justus on hauska tyyppi, niin millä sä rikot jään, niin kerro meille vitsi tai mikä on sun niin kuin se hauskuusjuttu? No siis, toi on oikeastaan paha. Mä tosi harvoin niin kuin jäädyn niin kuin ihmisten ympärillä. Niin kuin esimerkiksi nyt kun mä tulin tähän teidän luokse, niin musta tuntui, niin kuin, että ei mulla ollut yhtään semmoinen fiilis, että ei vitsi, että mä en uskalla jutella teille tai silleen. Mutta sanotaan, niin kuin, että mä oon tosi huono heittää niin kuin ihan vaan vitsejä. Niin kuin, että mä tykkään joku tilanne, kun mä kuulen jonkun tilanteesta. Mä oon tietysti kattonut kaikki Kimmot ja Tsydemit, kaikki nämä Suomen komediat. Joo, kaikki nämä komediasarjat. Ehkä se mun niin kuin jäämurtaja on semmoinen, että jos mä saan vaan jonkun hyvän hetken, että mä kuulen, että nyt on semmoinen heikko paikka, mihin mä pystyn iskeä, niin sit mä aina niin kuin siinä jonkun vitsin yritän saada. Että ehkä se mun tapa naurattaa se, niin kuin, että et kun mä vaan vähän kuuntelen aluksi ja sit mä saan jonkun hyvän jutun, niin sit mä heti siihen isken siihen väliin. Mut kyllä se huomasi tossa, kun sä tulit eka kertaa ja nähtiin tossa, niin sä oot tosi avoin ja mä dikkaan, että pidä toi, niin toi kantaa pitkälle toi juttu, että ei tarvi olla aina vitsejä tai muuta mitä, että oot toi oma itsesi ja niin kyllä se ei ole mitään ongelmaa. Joo ja siis just se, että niin kun pitää yrittää aina kun on tälleen julkisilla paikoilla, niin puhuu vähän asiallisemmin ja olla silleen, että hei, vaan tämmönen. Niin, pannaan mikit kiinni nyt. No niin, kerro nyt niitä pillujuttuja nyt. mutta siis kyllä mun mielestä niin kun, vitsit ja tommonen niin kun kaikki sarkasmia. Niin kun, sit mun mielestä on tärkeä itseironia, niin kun, että pitää pystyä heittämään itsestä vitsejä. Mun mielestä sehän on niin kun kaikista parasta, että sä et pysty vahingossakaan. Niin miksi sä katoit mua? Mä tiedän, että mä kesän lihonnut, anna olla jo.
Mä oon samaa mieltä, sillä sä pystyt käsittelemään. Säkin oot vihonnut, kato nyt. Mutta sä pystyt käsittelemään tiedätkö, asioita niiden huumorin kautta. Että jos sä vedät tota, vaikka just katolleen se auto, niin sit vähän heittää läppää kartturikaa siitä, niin, niin sä käyt sen jutun läpi siis siinä. Kyllä mä sanon, että jos ei tää maapallolla olisi huumori ollenkaan niin kuin, ja niin kuin sille, niin eihän täällä pystyisi olemaan. Ja tuollaiset vaikeat tilanteet, niin ne on helppo selättää huumorilla. Kyllä, kyllä. Että se helpottaa sitä huomattavasti. Mutta joo, kyllä se sama juttu meidänkin duuneissa ja tolleen ja sullakin, niin kyllä me eletään, mieti rallikuski 10-20 vuotta sitten yhteistyökumppanien niin kuin jossain tilaisuudessa auton kanssa siinä seisot, niin kyllä nykyään saa olla aika tarkka, mitä heität. Ja kelle heität? Joo, me eletään semmoista mielessä pahoittaa aikakautta. On ja siis se on. Et silloin on ollut paljon helpompaa, että hei mitä läski heittää jollekin metsun omistajalle. Tiedätkö, sille, et, niin nythän se vetää herneet nenää ja kirjoittaa Twitteriin susta vai mikä äksä se nykyään. Niin, ei kun just siis se, että niinku nykyään oikeasti joutuu monessa paikassa vähän miettimään mitä sanoisin. Että kun sulla on tulos joku juttu, niin se... Ei kun joo, en mä sanokaan. Et se on paremmin jude, karauhoitu, 1, 2, 3, 4, 5. Joo, varsinkin niinku just tyttöystävän kanssa, kun menee jos jonnekin, niin siinä on aina sellainen henkinen kaulapanta, että kun on sanomassa jotain, niin aina kiristyy paremmin. No niin, ei mitään, se on ihan normaalisti ollut. Pitäisi olla semmoinen, että meidän koira on semmoinen sitruunapanta. Kun on tulossa joku huono juttu, niin suihkauttaa semmoista sitruunaa ja tiedät, että on ihan hiljaa. Semmoinen melkki pitäisi saada. Kyllä. Onko tota, mitäs loppuvuoden tässä juttuja on tiedossa? Onko jotain? Onko rallia vielä, SM-sarjaa vielä jäljellä? Yksi SM-kisa nyt. Milloin se oli? Pari viikkoa, se on tämän kuun niin kuin viimeiset, se on 29-30. Syyskuun lopussa. Joo, eli 29-30 Kokkolassa. Joo. Ja tota, siellä just nyt ratkee sitten tämän luokan niin kuin Suomen mestaruus, siellä ratkee mun tietääkseni monen muunkin. Et siellä on aika niin kuin tiukka sarja ollut monessakin luokassa ja tota, sitten mahdollisesti tässä on vielä jotain tota, joku yksi tai kaksi kisa vielä. Mennään sen ensi vuoteen, niin milloin SM-sarja alkaa? Mistä ralleista ne alkaa? Eli SM-sarjahan on nyt alkanut monta vuotta peräkkäin niin kuin tunturinallisin legendaarisella niin kuin Rovaniemen matkalla. Mutta nytten se muuttuu, eli nyt on ensimmäisenä Riihimäki ja sitten on Rovaniemi. Eli se alkaa tammikuussa, ihan siinä tammikuun alkupuolella. Hei, mennään, sä oot reissut. Niin, mutta Riihimäki, mä oon ollut itse Riihimäen SM-rallissa siellä. Joo. Jalat jäässä, et sä sinne pysty. Tulee semmosia Arctic Bootseja, millä meillä oli tuolla Lapissa. Siis tuu tonne Rovaniemelle. Mä et sinne ole paleltuut. Siellä on vähän lämmöisempi kuin Riihimäellä. Joo, se oli hyvä viime. Jos se Riihimäellä jäänyt, niin siellä jäätyy. Kato, viime vuonna oltiin Rovaniemellä ja meillä kaatui auto sinne jonnekin penkan päälle. Mä nousin ylös sieltä, ei näkynyt ketään missään, eristin sieluja. Yhtäkkiä drone lentää siihen mun eteen, tiedätkö? Olen silleen, mitä ihmettä, missä nämä ihmiset on? Niin juoksin katsoa siihen mutkataakse, niin siinä oli jotkut tällaiset hirvimiä, että niillä oli jallupullot auki ja tota, ne istu jeepin takapenkillä lämpimässä vevasto päälle ja ne istu dronella ja katsoo autoa, kun ne sanoo, että on niin kylmä, että ei pysty ulkona olemaan. Se on jännä, se on vajaa puoli tuntia kestää akku, tiedätkö? Niin se on pari, joo. Mutta se oli hyvä, oikeastaan sen parempaa paikkaa ei olisi voinut kaataakaan, että ei sen jallupullon takia, vaan sen takia, että siinä oli tota, kotta ja nuotio ja niillä oli hirvivartaita. Ja me vedettiin siinä makkarat ja hirvivartaita kaikki ennen kuin... Tota, arvopas viihtyy. Joo, ennen kuin noi tuli hakemaan meidät. Tota. Mutta se oli ihan hauska niin kokemuksen, jos kaataminen voi olla kokemuksella hauska, niin se oli ihan hauska. Ei, täytyy joku kerta tulla katsoa ralliin, niin laitetaan Justukselle viestiä, että hei, meillä on nuotiopaikka. Joo, me ollaan tässä 8EK:lla tässä. Vedä katolleen tuossa kohta. Tähän ne uudet teipit. Sitten tulee ne videot, kun auto pyörii. Sieltä se Justus tuleekin. Tuijune näyttää ne uudet maalaukset. Mutta se on hyvä vittu. Ei, mutta kyllä meidän pitää joku rallijuttu joskus saada. Niin ehdottomasti. Sitten voisi olla ihan hauska. Hei, mä haluan kyytiä joku kerta, jos mahdollista. Niin tota, niin joo, eikä se. Mä hyppään ja tota... Jonttuutu hyppää kyytiin, niin pystytkö ajaa sinne, että sulla on vaan toinen puoli renkaat maassa? Mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että mä en lähde, ellei mun aseella uhata tai sit tuoda niinku 14 salkkuun rahaa, niin mä en lähde katsoa formuloita enkä rallia. Se on vähän sama. Kyytiin. En. No mutta ei se asehomma mene niin vaikeaa. Miettikää nyt, esimerkiksi katsotte lätkää. Tähän näytti koko lätkäkaukalo, eikö vaan? Mutta jos mä jaan sen 60 osaan sen kaukalo, niin te näette aina yhden siivun vaan. Niin on se aika. Ja sitten ette näe jumpatronia siellä. Te ette näe paljon tulos on. Niin, mutta jos sä menet kyytiin, niin tuohon eri asia. No en mä uskalla ton kyytiin. Me joudutaan vaan pyydetään Jonttu, kun ne tekee se kori. Hei, just sä näyt, että se on aloittanut kauden kaadolla ja lopettanut kauden kaadolla. Ei, se oli viime vuonna se kaato. No niin, niin se pelastaa sun hengen. Mutta jos me tilataan se runko, niin katsotaan, pyytää, että ne istuttaa Jonttu jo valmiiksi ne rungon sisälle. Ja sit hitsaa. Sitten, kato, kun se pelkää sitä, että se ei mahu kyytiin, että me joudutaan rasvaassa siitä vitu pikkuluukusta sisään.
niin soitetaan tehtaalle, niin äijät hitsaa siihen sulle rungon ympärille. Ja... Ei, kyllä mä mieluummin istun tossa ilmajousilla. Ja... Tatte menee kyytin. Mä olin kaukaisen kyydissä. Joo, kyllä. Rifterissä, se oli aika hullua. Kyllä me pitää hoitaa. No silloin laitatkin viestiä, että kyllä meidän pitää nyt hoitaa, kun nyt vähän rauhoittuu taas. Niin Joo, ehdottomasti mä tuun. Mä haluan tulla kartturiksi. Joo. Tästä vedän oikealle ja kirraa. Ai vittu. Ei, kyllä me voidaan pitää piuhat irti ihan kokonaan. Voidaan vetää piuhat irti, että ei tarvitse. Kyllä tuttu pätkä on hyvä, kun se muistaa. No joo. Niin ei tarvitse sanoa mitään. Arttu Viskarin Mökkitie kuunnellaan siinä. Tämä on ihan vitu kovaa. Helposti. Hei, meillä on kohta tunti 15 minuuttia juteltu, niin onko se on tullut mielessä jotain? Ei, mulla ei ole kyllä mitään mielessä, kun sun Kokkolan ralli odotellessa kaatoja. Hei Justus, tosi iso kiitos, kun tulit meille vieraaksi. Kiitos. Kiitos äijälle. Ja nyt tsemppiä hei tähän viimeiseen kisaan. Hoida se, että me saadaan susta tämän sarjan voittaja. Älä kaada. Ei, kyllä me yritetään pysyä renkailla. Pikkusen marginaaleja levennä. Joo, ja kyllä mä annan kaikkien, että me pystytään ajamaan, mutta niin, siis siellä menee kovaa jengi, että ei se mikään helporasti ole. Ei varmasti. Ja muista se, jos... Se auton pohjaa saadaan se mainos, niin keksi joku hinta sille, me voitaisiin ottaa sieltä joku tarrapaikka. Se olisi vaan tyylikästä, että missä kukaan ei ole ostanut ralliauton pohjasta. Niin. Joo, no ei ainakaan SM-sarjassa, en ei ole tullut vastaan. Niin, me tehdään historiaa. Mutta hei, kovasti tsemppiä loppuvuoteen ja olla kuulolla. Kiitos Justus ja käykää kuuntelijat, seuraa Judea Instagramista, justus.raikkonen Instagramista. Ja mennään hei, sporttivarttiin, leftis, ootko sä ready? No niin, seuraavaksi vuorossa sporttivartti. Ja niin, Tismo, ootko ready? Oo, en mä tiedä, onko mä ikinä valmis, mutta tässä ollaan. Sä oot ikuisella matkalla. Oo, tää on kehittymistä kaikki. Se on sitä just. Hei, mitä äijä oli ollut tuolla ihkunnoissa karaoke karnevaareja? Tai ruka karaoke. Vai ruka? Joo. Niin ruka. Niin. Joo, ihku oli vahvasti mukana kyllä. Okei. Miten ne meni? No ne meni, mitä sä haluut? Haluutko se vastaus, mikä on himassa vai niinku laajempi? Hyvin. mä katsoin jotain näitä videoita. Se sanotaan, että harvoin mua hävettää ystävien puolesta, mutta nyt on se kerta. No. Oliko sulla joku ystävä siis tuolla? No siis tossa sä hallait mun hyvää ystävää tossa. Ja se mikä mua inhottaa, niin se on mun hyvä tyttöystävä. No niin, hyvä. Hyvä. Aatele terveisiä kotiin. Ja, Ei, mitä tästä tapahtuu? Siis haluatko kertoa itse tässä? Siinä on afterski menossa ja ollaan niin sanotusti viihtymisen keskiössä siinä kohtaa. Siinä on Levi äijä veti aika hieno afterski menikin taas ja sit puoliväkisi pyysi mut sinne lavalle, pakotti ja tuossa on lopputulema. Se on saanut haltuunsa tuommoiset hienot speedot, niin painettiin niissä sellainen yksi tanssi. Sen verran täytyy kysyä, että paljon tässä kohtaa oli laskettu, kun afterski, niin Kyllä siinä oli monta laskupäivää oli. Siis todella moni telemarkka-alastulo oli takana tuossa kohtaa. Et kyllä, on takana. Sanotaan, että tuossa ei ole vielä yhtäkään laskua, että tuossa on vielä nousu menossa. Ei. Mutta se ei voi syyttää itsensä, kun ei lumimaassa vielä, niin joutui keskittyä pelkästään afterskiin. Kyllä jos katsoo tätä näin, siis tätä aloituskuvaa tästä, mistä tämä video lähtee, niin mun tulee ekana mieleen erotiikkamessut. Erotiikkamessut. Kun se, että täällä olisi joku afterski. Niin. Mutta se on jännä, että sinä ja Levi äijä olette kahdesta speedossa ja muut on normaalisti. Niin no. Haluaisin selittää? Ei, kaikille riitä aina uimapikkareita. Niin. Siis tämä on niinku, toi oli meidän lava tuossa kohtaa ja tolla mentiin. Siis tämä on terassi. Muut viihtyy. Niin, no tavallaan. Te teitte lavaa niin, siitä. Niin, muut pukeutui jollain toisella tavalla ja me pukeuduttiin noin. Siellä oli yllättävän lämminkin vielä. Mutta hei, hyvä tapahtuma. Nänneistä päätellen on se vähän viile ollut. Joo, vähän. Niin, ja katsot sinne haaron väliin, niin ässät mahtui ihan hyvin päälle. Joo, jäi vähän löysääkin. Vähän lörpöttää tuosta edestä, niin näköjään, että on siellä, halla tulossa, halla yö. Niin on, näköjään. Siellä on se, mikä se menee, tiedätkö? Mut toi hei. Sä tiedät, koko kotiloefekti. Kyllä. Joo. Pitäisikö puhua lisää vielä urheilusta? Mut siis se oli hyvä tapahtuma, oikeasti. Kieltämättä. Suosittelen kaikille lämpimästi. Liputhan tulee myyntiin tuossa. Itse asiassa en ole varma milloin, mutta ne menee yleensä todella nopeasti. Et siinä kannattaa olla tarkkana kyllä niittäkään. Ja siis se ei ollut pelkästään, siis se afterski oli aina noin kello 3-4, niin 7 iltapäivällä siinä. Ja muutenhan siellä oli sitten
kova meininki muuten, siis se oli täynnä, se oli loppuun myyty niin kuin joka vuosi ollut. Ja sitten siellä oli artisteja. Ihkuspaino perjantai Mikael Gabriela lauantaina sitten Viivi. Kääriä paino siinä viereisessä Kippolassa kanssa ja siellä oli Tommi Läntistä sun muuta. Muuta paikan päällä. Et se oli kyllä, se oli hyvä tapahtuma ja siellä oikeasti jengi viihtyi. Se oli se on niin hyvä henkinen. Siellä on kaikilla todella hyvä meininki. Meininki päällä sitten porukka pukeutuu. Osa vähän vähemmisvaatteissa ja osa sitten pukeutuu vähän muulla tavalla, mutta se on hyvä ja mitä tuohon pukeutumiseen vielä tuli, niin ihku henkilökuntahan päätti tehdä vielä semmoisen källin tuossa lauantai aamuraan. Mä luulut, että sä oot hetero, mutta ei. Joo, mutta ihku henkilökunta päätti tehdä semmoisen källin lauantai aamuratoksi, että me saatiin semmoinen laminoitu A4 kokoinen tehtävä yhtäkkiä ilmestyä. Me mentiin siis ihku tiskille, me oltaisiin otettu yksi päiväjuoma. Niin. Niin tuli yhtäkkiä ojens ravintolapäällikkö semmoisen laminoidun lapun ja siinä luki, että tilanne on semmoinen, että saatte potkut. Sir Leffut ja Leviäjä, niin anteeksi, Sir Leffut ja Aso Kontinen oli silloin. Kontisen Aso oli mukana siis vahvalla panoksella, niin Asokasin odotettiin juomia, sitten yhtäkkiä tuli tää lappu, että teille ei myydä mitään, teille ei tarjolla ihkusta yhtään mitään, kun te olette suorittanut tehtävää ja tähän tehtävään liittyy raidallinen asu, okay. Joka tietenkin olisi voinut olla mitä vaan, mutta me tietenkin sovellettiin sitten aika helpoksi. Jaha. Se homma. Raidallinen asu ja piti karaukas vetää raidallisessa asussa, niin Final Countdown, Euroopan biisi. Joo. Ja onko tämä video just siitä? Ei, toi on siis pihalta. Karaoke on siellä sisällä niin mutta samainen asu oli Asokaan päällä ja Asohan on niinku huikean kova laulaja. Mä sanoin sille vaan, että sä varmaan liidaat tämän biisin. Mä en ole nyt ihan pari päivää vetänyt tätä Final Countdown. Ei irtoa ylään. Nyt, ei tarvinnut miettiä mistä sävelajista vetää. Porukka oli aika hyvin mukana siinä ja pumpattiin se biisi läpi. Ja sitten tarjoulu taas pelasi, mutta jouduttiin suorittamaan. Se oli hieno tehtävä kyllä, sanotaan, että siinä syttyi itse taikurikin hyvin nopeasti, kun paino sen menee siinä. Ja oli niin sanottu lämmittely. Mutta tällaista kaikkea pientä kivaa. Sitten siellä on karaoke-kisat, siis sinne pääsee kuka vaan osallistuu karaoke-kisaan. Ja se on kova. Palkinnot on hyvät. Ja et sen lisäksi, että siellä on hyviä artisteja ja muuta tällaista viihdykettä afterskiitä, niin siellä on myöskin karaoke-kisat. Okei. Okay. Kukas voitti? Nyt täytyy sanoa, että en muista kuka se voitti. Mut se on ihan luonnollista, mistä tapahtuu. Se oli kyllä, siis mä olin paikalla, kun se lauloi, mutta mä en muista nimeä. Et läsnä. Siis. Mulla on itse asiassa videoita siitä, niin sä oot ollut paikalla, mutta tosiaan läsnä. Mä olin fyysisesti. Se jengi laittoi mulle videoita, että tulkaa hakemaan teidän ystävä Timo Aalto pois täältä. Ei siis, mä olin herrasmiehenä. Mä laitoin vaan viesti ihmisille, että mä en halua mitenkään liittyä tähän kyseiseen henkilöön. Että ainoa tehty, että poistakaa mun numero, että ei ole kännykästä. Joo, just näin. Mutta joo, hyvä tapahtuma. Käykää ihmiset, jos kiinnostaa, niin liput ajois vaan haltuun, niin pääsee seuraava kerran mukaan. No niin, se on kova. Joo. Onko tuo kerran vuodessa vaan? Kerran vuodessa ollut nyt, että jotain pientä virinaa ollut, jotain muutakin siinä, mutta tällä hetkellä se on ollut kerran vuodessa. Aina tuossa syys-lokakuun taitteessa on niin kuin ruskan päätös juhla. Okei, okay. Mä katson vaan ihmettelin, kun sä oot laittanut mulle aina perjantaisin, joka perjantai. Niin, mulla on siis, mulla on karaoke-karnevaali. Mutta se on vaan sun oma tapa. Niin, mulla on siis, no eri karaoke-karnevaali. Niin, mä mietinkin, että tihkeä yönä tulee tietysti viesti, että nyt olisi karnevaali. Oh, tänään, Final Countdown, tuu kertsi edes. Kun mä herään siihen, että sä oot mun sängyn laidalla, tänään on karnevaali. Mä ajattelin, että tänään ei Timo ole karnevaali. Niin joo, mutta joo, se on kerran vuodessa vaan tosiaan tämä päätä oikea tapahtuma. Sulla on sellaisia piilokarnevaaleja. On. No karsita kisoja. Sulla on sielläkin ollut tehtäviä erilaisia. On. Oh. Ei mennä raitapuvussa. Ei mennä niihin. Niin. Joo. Mutta hei, itse asiaa urheilu. Mitä urheilusaralla tapahtuu tällä viikolla? No tällä viikolla on kova viikko. Esimerkiksi huuhkajien kannalta niin erittäin tärkeä viikko. Pelataan Slovenias vieraissa. Tärkeä peli ja lauantaina. Se ei nyt ei vielä ratkaise lopullisesti kaikkea, mutta se antaa aika paljon suuntaa. Et siinä on Slovenia johtaa karsintalohkoa 13 pisteellä, Tanska 12, Suomi 12, Kazakstan 12. Tasasto. Mutta siis lähinnä, että Tanska siitä mun papereissa tulee menemään loppuohjelman perusteellakin. Ei sun mitään paperit tässä ole. Mulla on paperit. Mä oon vessapaperi kirjoittanut taskuun. Niin. Joo, mutta siis se, että se on siinä, mutta sitten tämä Slovenia-Suomi-asetelma, että jos Suomi saisi raavittua tasurinkin se olisi kova. Sieltä, niin se olisi hyvä, koska sitten Suomella on helpompi loppuohjelma. Slovenialla on vielä Tanska vieraissa muun muassa, ja mä en ainakaan odota, että Slovenia sieltä mitään raapii. Et Slovenia ei ole varsinainen vierasjoukkue, mikä osoitti vierailu Suomessakin, että Suomi oli kyllä ihan selkeästi parempi, kun ne voitti Slovenia. Et se oli ansaittu voitto, mutta sitten pitää muistaa, kun mennään Sloveniaan, niin
se on pikkasen eri mesta. Et Slovenia on mun mielestä vuoden 2020 alun jälkeen hävinnyt 2 peliä kotikentällä. Oho. Ja ne on Ruotsi ja Venäjä muistaakseni ne maat, kelle hävisi, että muuten on paukutettu voittoja tai tasureita, että ei sinne niinku ihan kivaan mennä. Et se ei ole mikään läpihuutojuttu, mutta nyt pitää vaan toivoa, että kukaan ei ainakaan loukkaannut enää, että jengi pysyisi kasassa, että Antpanhan nyt on sivussa siellä ja muutama muu, mutta ihan hyvä jengi Suomi saa jalkeille, mutta toivotaan, että ne onnistuisi silloin lauantaina. Se tulee olemaan vaikea peli, että jos kysytään lopputulos, niin En kyllä osaa sanoa. Toivon parasta tässä kohtaa. No, mutta se riittää. Mm. Ja sun toivo on monesti riittänytkin. Niin no, toivolla mennään eteenpäin, vaikka se on se epätoivokin väliin. Niin. Mutta miten loppujen lapulle löytää, jos äijä laittaisi tällä viikolla lappuja sisään, niin miten ne olisi ne kohteet? Joo, no nyt kun nauhoitetaan, niin eletään varhaista kesää vielä, mutta tässä mut siis, juhannustaikoja. Kyllä. Mutta tokihan mä oon ennakkoon jo yhden lapun laittanut sisään ja puhutaan, nyt tulee tosi eksoottisia peleitä, saatte, mä tiedän, että sä sytyt, mutta koita pitää hevoset kuris nytte. Okay. Niin tämmönen peli kuin Latvia vasta Armeenia. Aina kova, kyllä, aina kova. Torstaina. Nähdäänkö äijä paikan päällä? No katsotaan. Tulkaa moikkaa Niikan. Mulla on mun mielestä vesijuoksu silloin, mutta katsotaan, jos mä innostun. No. Mutta siis Latvia vasta Armeenia. No. Ja tässä on sinällään, tämä on ehkä mielenkiintoisempi peli kuin mitä moni saattaa luullakaan. Siis Armeniahan voitti kotona Latvia 2-1. Ja tästä bookerit ei odota mitään hirveät maaliriahaa. Ja mä taas odotan ehkä vähän maalirikkaampaa, mitä kertoimet antaa ymmärtää. Koska tässä on Kroatia ja Turkki 10 pisteessä lohko kärjessä, mutta Armenia on 3. 7 pisteessä. Armenia on ihan ok. Ok rimpulla tuossa mukana, että Latvian pelit on pelattu käytännössä, ne on 0 pisteessä. Ne ei ole voittoja ottanut. Ja tosissaan Armenia voitti kotoa 2-1. Ja oli ansaittu voitto. Latvialle ei hirveästi palaa ollut, mitä koostetta kattelin siitä pelistä. Mutta sitten nyt pelataan Latvia himassa. Latvia-jengi on täynnä semmosia monen maan kakkossarjan pelaajia ja oman maan pelaajia. Ei todellakaan mikään vakuuttava ryhmä. Mutta kotona ne saattaa yllättää. Muun muassa Turkin ne mennä yllättää. Ne hävisi 2-3 kotona ja se oli ihan itse asiassa just niin ansaitun tiukkaa, kuin mitä lukematkin antaa ymmärtää, että Latvia pistää aika hyvin kampoja. Kotona niillä on sauma, ja mä uskonkin, että ei niillä ole mitään syytä lähteä tässä peruuttelemaan tai mitään jännittelemaan, että ei niillä ole mitään menetettävää enää tossa. Ja Armenia, siellä on, se on nippuna paljon laadukkaampi, ja siellä on aika, muun muassa Venäjän sarjasta jonkun verran jätkiä dilkkailemassa, ja ne on pelannut hyvät karsinnat tuohon niiden materiaaliin nähden, ja nyt niillä on saama. Tästä pitää niinku ehdottomasti ottaa voitto, jos ne haluaa taistella siitä lohko kakkospaikasta tai kärkisijoista, että pääsisi kisoihin. Tämä nyt on selkeästi niille sauma, ja mä näen, että ne myöskin lähtee hyökkää tässä vahvasti. Mutta tossa ei voi käydä niin, että sitten Armenia tekee sen 1-0 maalia, se riittää niille, ja sitten jää toki, siihen. Toki, se on riski aina olemassa, että jos ne pääsee tässä johtoon, niin niiden ei tarvitse tehdä enää mitään. Ja sitten, että riittääkö Latvialla hyökkäysvoima rikkomaan se Armenian puolustuksen sitten kuitenkaan, mutta nyt mä lasken tuohon Latvia kotietuukin vähän, että kyllä ne himassa niin kuin lähtee rohkeammin. Ne onnistui yhden kerran Armeniassakin ja nyt tietenkin kotikentällä vähän helpompaa, mutta se vaatii vähän samanlaista onnistumista sit kuin Turkkiin vastaan, että ne uskaltaa pelaa rohkeasti, mutta siis mä kehotan tietenkin pitää panostason matalana tällaisessa, ja nyt kun vielä tässä ollaan näin kaukana pelistä, että siellä saattaa vielä avainpäällä loukkaantua jopa tässä sinne. Mm. Eli, mutta joka tapauksessa niin yli 2 maalia kerroin 1.64. Se on yli 2 maalista mun mielestä tässä kohtaa. Niin hyvä kerroin, eli tasan 2 maalilla se vasta mitätöityy. Katsotaan, ja mä teen tuplan. Mä otan siihen toiseksi kohteeksi vähintään yhtä eksottisen Islanti-Luxemburg. Aina klassikko. Joo, mä oon puhunut tästä Luxemburgin maajoukkueesta. Nähdäänkö äijä paikan päällä? No, mä en tiedä kerkeäks me joka paikkaa, koska tää on kyllä seuraava päivä, tää on perjantaina. Niin. Saattais melkein kerkeä. Islanti on ihan kiva paikka. Et periaatteessa sitä ei tiedä, missä Latviassa se yö vie, niin sitä herää niin, Islannista. Niin. Se saattaa olla karaoke karnevaali. Tässäkin on siinä mielessä mielenkiintoinen tilanne vielä lohkossa. Tosissaan Islanti-Luxemburg, niin Islanti on nyt aika kusisessa paikassa. Tässä on Portugali mennä selkeästi jatkoon. Niillä on 18 pistet 6 matsista. Ne on voittanut kaikki. Joo. Ne menee voittaa tämän lohkoon, mutta sitten kakkospaikalla on Slovakia. Eli kun 2 menee jatkoon lohkosta tai kisoihin, niin Slovakia on 13 pistettä. Luxemburgilla on 10 pistettä. Ne on lohko 3.
ja Islannilla on 6. Tässä on 4 matsia jäljellä. Islannilla on teoreettiset pienet mahikset vielä, mutta nyt pitäisi niinku harjaa käytännössä kaikki loput pelit. Eli niilläkään ei ole mitään jännitettävää tässä, niin on pakko voittaa. Ja tota, Luxemburg tosissaan 3 pistettä Slovakia perässä, että siinä nyt periaatteessa on hyvät saumat vielä lähtee haastaa Slovakiaa siitä kakkospaikasta. Luxemburghan voitti 3-1 kotona Islannin. Ja se oli niinku monille, jos joku tunsi Islannista jonkun tyypin, niin varmasti lähti vittuilupuhelu sinne tai viesti vähintään, mutta porukka ehkä hahmota sitä kaikkea, että Islanti oli ja kukoisti tuossa 5 vai 10 vuotta sitten, ihan eri tavalla. Niin kuin se oli, mä just menisin sanoa sitä, kun oli se... No oli EM-lopputurnauksessa. Eikö se oli toi Danin biisi, vittu musta koti siihen. Sekoitti siihen. Mutta sä tiedät, mitä tarjotaan. Ja se oli Frederikin biisi. Niin, itse asiassa joo, mutta sähän tiedät, että sä oot tullut karnevaalilta. Mutta joo. Mitä tuossa muuten tapahtunut tuossa välissä? Se on jännä, se on monen tekijä summa. Niillä on edelleenkin joitakin jätkiä mukana siitä kultaisesta sukupolvesta. Mutta se ei ole vaan nyt enää lähtenyt, ehkä ei ole saatu tuotettua samanlaista sukupolvea sit siihen niinku jatkoksi. Sit muistaa, että Islanti on pieni maa. Siellä on vähän asukkaat. Ei se niinku... Se ei ole helppoa, mutta se on niinku vähän hyytynyt ja sitten pitää muistaa, että Luxemburg taas pikkuhiljaa hivuttanut, niin kuin mä tuossa äsken jo vähän mainitsin, niin mä oon puhunut aikaisemminkin Luxemburgin maajoukkueesta ja sitten seurajoukkueestakin, kun nehän porskuttaa tuolla, on menossa tyyliin noihin vähintään konferenssiliigaa jo tuolla Euroopassa seurajoukkueetkin, että niillä on hyviä jätkiä, tuolla on Luxemburgin maajoukkue, siellä on muutamia jätkiä Bundesliigasta. Ja nimi jotain. No, ketä kannattaa seuraa? Katsot esimerkiksi Mainzin peliä. Tai Mönchengladbachin peli jo tuli eilen juuri. Ja sieltä löytyy esimerkiksi semmoisia jätkiä, jotka pelaa. Luxemburgin joukkueessa. Niin, pelaa Luxemburgin joukkueessa. Mä kaivan sulle tää nyt, kun mä en muista kaikki. Latviassahan, mitäs oli niitä nimiä, ketä siellä pelaa? Sä kaivat sen, se on sun tehtävä kaivaa. Niin. No on kakkosarja pelaajia vielä. No, muistat niitä aina joku. Niin, kyllä. Edwin Liukkaris. No just. Tätä mä vähän niin kuin odotinkin, että sä lähdet tähän näin. Mutta siis tosissaan niin siellä on hyviä jätkiä Luxemburgin jengissä, siis ihan seuraajoukkueen tasolla. Joo. Et en mä niin kuin näkisi, että toi hirveän niin kuin heikko jengi välttämättä on, että ei puhuta aina ihan lilliputtimaasta. Ja nyt 3-1 Islantia dunkkuu. Ensimmäisessä kohtaamisessa ne loi maali odottamaan kyllä yli 2 maalin edestä reippaasti. Et se oli ihan odotettu, ansaittu voitto ja Islanti ei pärjännyt samalla tavalla ollenkaan. Nyt etenkin Islanti on pelannut muutaman vähämaalisen matsi. Ne on voittanut Bosnia mun mielestä kotona 1-0 ja näin poispäin. Et lähteekö ne hakee samanlaista, mutta sitten taas Luxemburg, niin niidenkin on hyökättävää saatava niitä pisteitä, jos ne meinaa saada tuon lohko kakkospaikan tai taistella yhtään siitä. Ja Luxemburg hoiti muun muassa 0-2 Bosnian vieraissa. Se on aika kova. Se on niin, kova. Että nämä on niin kuin semmoisia tuloksia, että näitä ei niin kuin olisi vielä joitakin vuosia sitten Luxemburgilta odottanut. Et kyllä mä niin kuin sanon, että tossakin on kaikki eväät maaleihin. Ja mun mielestä toi kerroin on toskin liian korkealla. Islanti Luxemburg yli 2 maalia 1-6-5. Eli sama juttu kuin tuossa Latvia ja Armenian kohdalla, niin tasan 2 maalilla toi mitätöityy. Eli noihin molempiin matseihin yli 2 maalia ihan vallitsevassa lohkotilanteessa, jos ei nyt kokoonpanoihin tuu mitään mullistavaa, mutta en mä nyt usko, että tai huono tuurihan siis saa käydä, jos tulee, mutta että kyllä molempi yli 2 maalia, siitä saa tupla yhteiskerro 2-7-1 sain minä. Se on hyvä. Tuikkasin, niin. Mutta maltillinen panos, koska nyt tosissaan tätä nauhoitettaessa on vielä matkaa matsiin ja sitten näissä kuitenkin on myös haiskahtaa varsinkin tuon Latvia-Armenia kohdalla se, että jos Armenia sen yhden maalin saa, niin ei ole pakko enää tehdä mitään muuta. Niin mutta tässä on potentiaali toisilla. Molemmilla aina yleensä näillä ryhmillä ei ole mitään hävittävää ja on niin kuin tavallaan ainoa tavoite on voitto. Tuossa ei yksikään jo maa näistä 4 niin hyödy tasapelistä tässä kohtaa juuri mitään. Et sen takia hyvä. Katsotaan, että käy tuolla tuplalla ja mun sivulle ilmestyy sitten lisää niitä. Viimeksi viime viikkoisethan nämä noin sen yhden tuplan ja sitten sinkku oli Leipzig, Manchester City yli 3 maalia, niin ne osui molemmat. Tai tupla tuotti. Toinen mitätöity kohde, mutta toinen voitti, niin se oli voittosa lappu. Ja sitten se Cityn peli ja Leipzigin peli tuli 4 maalia, että se osui kanssa yli 3 maalia. Ne se on kova. Oli ihan voittosia. Katsotaan, miten tälle käy. Niin kuin sanoin, maltilliset panokset tässä. No niin, ei mitään. Hei,
ensi viikolla uusia juttuja. Me lopetellaan tähän tämä jakso sporttivarttiin, niin jatketaan ensi viikolla niin. Taas vieraiden kanssa. Niin. Ja Nyt kun ollaan panaa mikit kiinni, niin voidaan jatkaa keskustelua karaoke-karnavaalista. Voidaan. Niin mulla on muutama kysymys sulle tuosta videosta, että tosiaan. Niin. No, mä kysyn niin, ne sitten. Miksi sä heilut siellä taustalla? Mä en itse liity tuohon mitenkään, enkä halua liittyäkään. Joo. Ei mitään, katsotaan mitä käy ensi viikolla uudestaan. Jatketaan ensi viikolla, moi.